Keskelläkin kauttaasi saan olla osasi. Unnen voimas väkevä täällä vaikuttava. Enkelijoukkojen kanssa Herran kiikaudessa. Niin kuin suurten lehteen pau, kuulen lähenkeen teen. Shababamassan dekele masso borko sheile. Holy, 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 pyhä, pyhä. Pyhä olet, Herra Sebaot. Pyhä, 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 pyhä. O Shabamassande, olebasso kabaralande, hodeshamo sabomasso bamosanko lemane, aborosho lewase kirienda. Cobre che ha solo core che scemande, le borweca uesende, shumbaues aquos che guande ande, boveri cambo o boribo bosche, abele quande che mossenda, orebo suale cande, rubes che le cando esieco, acundesh mawela kie, lome me mashando mosse, obereko e solo kore kande, Yesua, Jesus, uo, shebelele male bahwei, jewalando le kewara kie, obereko asende, more kabole barre kalando le bawelea, oh, hallelujah, Yesus. Halleluja, halleluja, kiitos Jeesus, holy Jesus, brassa kandea, halleluja, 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 kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos. Tämä on mahdoton tehtävä olla tässä ilmapiirissä ja lähteä tuomaan jotain muuta. Meillä voitaisiin tässä jatkaa suoraan tuntikaupalla iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja tällaista on taivaassa. Tämä on esimakua taivaasta. Halleluja. Halleluja. Mutta olkaa siunatut katsojat, tervetuloa sieltä TV7 katsojat mukaan tähän Loimaan juhannuksen viimeiseen tilaisuuteen. Ei suinkaan vähäisimpään todellakaan. Taas tuosta hieman. Niin. Tervetuloa vielä ja kaikki, jotka olette täällä olleet, jotka on siellä olleet jo liven kautta katsoneet, tässä jo meillä on 2 tuntia takana, meillä on ylistystä ja rukousta. Halleluja. Eikä ole mahtavaa, että meillä on vapaus ylistää ja vapaus rukoilla ja vapaus palvoa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Annetaan Jeesukselle tässä alkuun heti suuret aplodit. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Oh glory. Halleluja. Me halutaan pitää sellainen kiitostilaisuus tässä. Me tuodaan vähän todistuksia esiin, mitä Jeesus on tehnyt. Jeesus, joka on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Halleluja. Joka aloitti työnsä, teki hyvää, kulki ympäri ja paransi kaikki paholaisen valtaan joutuneet. Paransi kaikki. Hän teki isän tahdon.
Halleluja. Hän paransi, ja meidän teemamme tässä viikonlopussa on ollut Herra, minun parantajani. Halleluja. Meillä on maa, joka tarvitsee parantumista. Meillä on kansa, joka tarvitsee parantumista. Että me voimme viedä Jumalan kirkkautta eteenpäin. Jumala haluaa, hänen ruumiinsa on terve. Hänen ruumiinsa kantoi jo kerran kaikki kivut ja säryt, ja ne jäivät sinne Golgatalle. Ja hänen ruumiinsa, joka on nyt ylös noussut, joka olemme me, ei enää tarvitse kantaa niitä kipuja ja särkyjä. Ne on jo kannettu. Jeesus sanoi, se on täytetty. Halleluja. Mutta se, että Jeesus sanoi, se on täytetty, ei tarkoita sitä, että hän istuisi taivaassa toimettomana. Ei. Hän rukoilee juuri sinun puolestasi. Hän rukoilee, että Jumalan isän tahto toteutuisi sinun elämässäsi juuri niin kuin hän on sen suunnitellut. Se on sinun paras paikkasi. Halleluja. Ja teet hyvin, kun olit tullut mukaan tähän tilaisuuteen. Ja oikein erityiskiitos teille, jotka täällä paikan päällä olette. Tämä on nyt pitkästä aikaa on ihanaa saada kokoontua ja virkistyä yhteisestä uskosta tällä tavalla. Halleluja. Tämä ei ole ihan itsestäänselvyys ollut näinä aikoina, mutta Herra on ollut hyvä ja antanut meille tämän mahdollisuuden. Ja me ollaan saatu nauttia täällä hyvästä juhannuksesta. Halleluja. Tuli yksi sananpaikka, mä ajattelin, otan sen tuossa heti alkuun. Ensimmäinen Korintolaiskirje 2, ja jakeesta 4. Paavali sanoo, puheeni ja julistukseni ei ollut inhimillisen viisauden suostuttelevia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Meillä on mahdollisuutta perustaa meidän uskomme moniin asioihin. Uskon laki on universaali. Se toimii ihmisten kesken, jotka eivät usko Jumalaan. Se on se usko. He uskovat, että jotain pahaa tapahtuu. Uskohan on luja luottamus siihen, että toivotaan, että se hyvä tapahtuisi. Mutta pelko on taas sen vastakohta. Se on luja luottamus siihen, että se paha tapahtuu. Jokin sairaus, mulle tulee joka syksy taas tulee tämä flunssakierre ja taas minä saan sen ja taas se tulee se silmätulehdus ja taas tulee näin, taas tulee sitä ja tätä. Heillä on usko siihen ja se on usko, mutta se vaan toimii pelon kautta. Heillä on luja luottamus siihen, että jokin asia kohtaa heitä kun se tulee, mutta meillä on luja luottamus siihen, että se hyvä mikä Jumalalla on kohtaa meitä. Halleluja. Sanotaan psalmissa, että sulla hyvyys ja laupeus seuraavat meitä. Jos me katsomme taaksemme, niin siellä on kaksi henkilöä, hyvyys ja laupeus. Halleluja. Jumala on lähettänyt seuraamaan meitä, minne ikinä me kuljemme. Halleluja. Kiitos Jeesus. Että meillä on mahdollisuutta perustaa meidän uskomme moniin asioihin, vaikka ihmisviisauteen. Maailmassa on niin paljon viisautta ja tietoa ja ymmärrystä eri asioista. Ja niihin on helppo luottaa ja uskoa siihen tieteeseen ja uutisiin, kaikkeen mahdollisiin. Mutta mitä tässä sanotaan? Että hänen julistuksensa oli hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne perustuisi Jumalan voimaan. Amen. Me ollaan nähty tässä viikonlopun aikana Jumalan voimaa. Eikö olla nähtykin? Amen. Jumalan voima on ollut läsnä. Ja Jumalan voima ei ole vain se, että se on tässä osoitteessa, vaan se on siinä osoitteessa, missä sinä kuljet. Jumalan voima asuu sinun sisälläsi. Halleluja, se on sinun mukanasi. Mutta meillä on erityinen tilanne, kun me tulemme yhteen. Me saamme vahvistua keskinäisestä uskosta. Me saamme rohkaistua toisten kokemasta Jumalan voimasta. Halleluja. Ja nyt me halutaan tuoda muutama todistus teille, mitä Jumala on tehnyt. Jos täällä nyt salissa on joku, jolla on tässä viikonlopun aikana tapahtunut jokin parantuminen, sä oot saanut Jumalalta jotakin, oot ehkä saanut jonkun elämän sanan tai muuta, jos haluat, niin sä voit ottaa tuolla tuohon pastoritiimiin Mikalle ja Jarnolle ja tulla kertomaan, että sun olisi tällainen, jonka haluat tulla todistamaan ja kertomaan, niin tule sinne ja otetaan sinut tähän mukaan. Mutta tässä maassa on yksi asia, joka me halutaan rukoilla myös, joka tarvitsee parantumista. Se on avioliitto.
Jumala on asettanut avioliiton. Hän asetti meille mallin. Hän näytti meille mallin. Hän ei näyttänyt kaikkia väärennettyjä, niin kuin pankkitoimihenkilöille ei näytetä kaikenlaisia väärennettyjä seteleitä, vaan näytetään se yksi aito, ja sitä hän oppii tunnistamaan. Hän tunnistaa sen aidon, ja hän tietää, että kaikki muu on sitten väärennettyä. Niin meilläkin on malli Raamatussa. Ja nyt tämä maailma on loukkaantunut tähän malliin. Tässä maassa on loukkaannuttu, syntyy näitä aakkosia, LGBTQAXYZ. Mitä näitä on? Koko ajan tulee lisää kirjaimia siihen hirviöön. Ja kaikki ne on loukkaantuneita ihmisryhmiä, jotka haluaa tuoda oman, minä. Ihmiset palvovat enemmän luotua kuin luojaa. Että minun, enemmän kuin Jumalan. Ja me halutaan nyt rukoilla kristillisen Jumalan perustaman avioliiton ja avioliittojen puolesta, perheiden puolesta tässä maassa. Halleluja. Jos sinulla on siellä kotona niin perhettä, niin ota heidät siihen mukaan lähetykseen, jos he eivät siellä ole. Ja ottakaa vaikka toisianne kädestä ja yhtykää tähän rukoukseen ja nähän julistukseen. Ja me rukoillaan ja siunataan teitä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Jumala laski tämän rukouksen mun sydämelle tuossa automatkalla. Ja koska me voidaan nyt edustaa avioparia. Ja Jumala on antanut valtavan lahjan avioliiton. Se ei ole mikään kiusa, vaan se on valtava lahja. Ja se on suoja lapsille. Niin kuin mä kerroin mun puheenvuorossani, että Pyhä Henki itki, anna minun kotini takaisin. Ja tämä kuuluu siihen, minä parannan Kristuksen ruumiin maailmassa ja Suomessa. Jeesus haluaa parantaa oman ruumiinsa myös tällä alueella Suomessa. Jos sua on haavoitettu perheessä, jos sun avioliittos on mennyt pilalle, älä ota tätä tuomiona. Jos sulla on Jumalan sanan vastaisia ajatuksia näistä asioista, älä ota tätä tuomiona, vaan ota tämä totuutena, joka tekee vapaaksi. Siksi me tästä puhumme, että sinä voisit olla vapaa. Sinä voisit olla Jumalan kuva, Kristuksen morsian. Hän käyttää sitä vertauskuvana miehen ja naisen välistä liittoa, vertauskuvana, kuinka Kristus rakastaa seurakuntaa. Halleluja. Kuinka morsian valmistautuu sulhaselleen. Ja mä uskon, että sitä varten halutaan myös romuttaa ymmärrys, kuka on äiti, kuka on isä. Että me emme ymmärtäisi isän sydäntä. Että me emme ymmärtäisi äidin huolenpitoa enää. Meidän lapsilta halutaan varastaa, mutta mä luen teille, minkälainen, mikä oli Jeesuksen toiminnan julistus. Ja se on myös se kuva, minkälaiseksi Kristus parantaa seurakuntansa. Koska me olemme Kristuksen ruumismaan päällä ja me tuomme Kristuksen valtakunnan sisäisesti, se on meissä ja me tuomme sen näkyväksi tässä maailmassa. Ja se on parantumisen, ei tuomion paikka. Aamen. Mä luen meille, minkälainen tämä morsian on. Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista. Julistamaan Herran suosion vuotta, meidän Jumalamme koston päivää. Ja tämä kosto tarkoitti viholliselle koston päivää. Ei sinulle. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, panemaan Sionin murheellisten päähän juhlapäähineen tuhkan sijaan, antamaan iloöljyä murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ja heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran istutukseksi, hänen kirkkautensa ilmoittamiseksi. Ja he rakentavat jälleen ikivanhat rauniot, kohottavat ennalleen esi-isien autioituneet asuinpaikat. He palauttavat ennalleen rauniokaupungit, jotka ovat olleet autioina polvesta polveen.
Ja sitten näistä lapsista vielä, kuinka tämä tuleva sukupolvi on tarkoitettu, niin sanotaan täältä toisesta, toinen paikka vielä. Jälkeläisesi rakentavat jälleen ikivanhat rauniopaikat. Sinä kohotat paikalleen muinaisten sukupolvien perusmuurit. Sinun nimesi on oleva halkeamain umpeen muuraaja, teiden korjaaja maan asuttamiseksi. Halleluja. Halleluja, Isä. Me rukoillaan jokaisen särjetyn sydämen puolesta, että tulee se lohdutus. Tulee se Isän rakkaus, tulee se äidin huolenpito. Jeesuksen nimessä se tulkoon esiin sinun seurakuntasi kautta, sinun ruumiisi kautta. Ja jokainen rikkinäinen avioliitto, niin kaikki ne haavat, niin sinä Jeesus teet jälleen sinun ruumiisi terveeksi. Ja sinä saat Pyhä Henki sinun temppelisi takaisin. Halleluja. Isä, vuodata se parantava öljy juuri nyt. Kiitos Jeesus, että sinun rakkautesi nostaa meidät eloon jälleen. Halleluja. Sinä suutelet meitä, kunnes meidän sydämemme jälleen lyö. Halleluja. Houssikedelema haine. Halleluja. Tulkoon sinun valtakuntasi maan päälle niin kuin se on taivaassa. Halleluja. Amen. Amen, amen, amen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ja nyt me annetaan mahdollisuus meidän ystäville, jotka haluaa antaa kiitoksen Jeesukselle. Mehän kaikki halutaan antaa kiitos Jeesukselle, mutta usein se on Raamatussa mainitaan, että oli yksi, joka tuli kiittämään niistä 10. Ja kuinka Jeesus haluaa, että kaikki antaisivat kiitoksen. Ja me voidaan antaa se kiitos. Mä tiedän, että kaikilla ei ole mahdollisuutta tulla tänne, mutta me annetaan nyt meidän uskomme rohkaistua tästä, kuulla sitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän ystäville. Ja se sama voima, huomatkaa nyt, se ei ole mikään erityisarmo joillekuille. Se sama voima, sama armo on meille kaikille. Me olemme kaikki saman ruumiin jäseniä. Me iloitsemme siitä, kun yksi jäsen iloitsee. Kun joku saa vastaanottaa Jumalalta, niin meidän pitäisi iloita siitä. Ja Jeesus teki maalin, kun eilen kuultiin. Halleluja. Kiitos Jeesus. Se on se meidän joukkue, siellä menee, mutta yksi aina tekee sen maalin. Että miksi en sanonut minä? Mutta sinä syötit sen pallon, sinä olit siinä mukana, sinä blokkasit siellä vastustajaa, sinä teit sen oman tehtäväsi. Koko joukkue saa sen mitalin, ei vain se, joka tekee sen maalin. Amen. Niin me olemme kaikki samassa joukkueessa ja me kaikki saamme saman kirkkauden siitä. Me saamme saman, sanotaan näin, ilon siitä, kun yksi jäsen iloitsee. Halleluja. Otetaan nyt ensimmäisenä Darja Koskinen, oletko siellä? Siellä, halleluja, ihanat tanssijat. Eikö meillä ole mahtavat tanssijat ollut täällä? Halleluja, annetaan kunnon aplodit. Ajatelkaa, ne on tunnista toiseen täällä meitä innostanut ja vienyt eteenpäin. Kiitos Jeesus, mitäs Darja sulla on? No, sydän on täynnä kiitosta ja ylistystä, että yritän löytää ne oikeat täsmäsanat. Okei. Okay. Pyydän ensiksi, että Isä, otat vastaan tämän kiitoksena sulle. Mulle tuli tuo sama sananpaikka, että Jeesus paranti 10 ja 1 tuli kiittämään. Mä haluan antaa sen nyt tässä seurakunnan edessä sen kiitoksen. On niin monia parantumistodistuksia, mutta kerron joitakin. Menin 2004 vuonna semmoiselle parantumispäiville, sielunhoidollisille parantumispäiville, ja mulla oli valtavat allergiaoireet keväällä. Silmät oli pienet viirut ja nenävuotia oli vaikeaa. Ja sitten siellä ekana iltana ne rukoili fyysisiä parantumisia, ja mä vaan huokasin sisimmässä, että oi Jumala, jos joku rukoilisi näiden allergioiden puolesta. Ja kuinka ollakaan, sitten yksi palvelija rukoili, että allergiat saa lähteä kaikilta. Ja en mä siinä ajatellut sen kummemmin, mutta illalla kun menin ulos, niin huomasin, että mä oon parantunut ja ei siitepölyt häirinnyt yhtään. Eikä siinä kaikki. Sitten kun mä tulin Suomeen, se oli tuolla Ruotsissa, ja sitten oltiin ylistetty kerran 2 tuntia ystävien kanssa ja me oltiin pihalla. Ja rupesin kertoa tästä parantumisesta, niin
yksi ystävä sanoi, että hänellä on kauhean vaikeat allergiat. Ja me oltiin täynnä Pyhää Henkeä ja ulkona. Ja mä sitten vaan sanoin, että nyt sylkäset tonne ja sinne jää allergiat. Ja hän sylkäsi ja sitten me polettiin ne sinne. Ja hän on myöhemmin kertonut, että ei ole sen jälkeen ollut mitään allergioita. Niin kuin Jeesus parantaa tavalla, ja, tai maan päällä ollessa, välillä se oli sana, välillä kosketus, välillä sairas kosketti hänen viitanliepeitä ja otti vastaan parantumisen. Ja nyt tänä kevään oli taas yksi ystävä vaikeissa allergioissa, ja mä vaan laitoin hänelle tekstiviestin, että mä rukoilen sun puolesta, kun nähdään, niin hän jotenkin uskossa omisti sen parantumisen jo sen tekstiviestin kautta. Mutta sitten rukoilimme vielä yhdessä ja hän on myöskin saanut olla terve. Hän käytti lääkkeitä niihin ja minä nyt haluan näitä parantumisia vaan kertoa täällä, kun on tämä aihe. Jeesuksen haavojen kautta me saadaan vastaanottaa parantuminen. Ja tiedättekö, kun isä on luonut eläimet meille iloksi. Ja sana sanoo, että ihmistä ja eläintä sinä autat. Ja yksi ystävä löyti pienen kuuron kissanpennun ja vei sitten äidilleen sen. Ja se oli sitten iso kissa jo ja se istui keskellä tietä, kun se ei kuullut autojen tuloa, koska se ei kuullut mitään. Niin siellä kylässä ollessa ne pyyti, että mä rukoilen sen Pertti-kissan puolesta. Ja niin minä rukoilin ja Pertti sai kuulon. Ja mä oon vielä varmistanut, niin lapsen lapsi sanoi, että nyt se kuulee vähän liiankin hyvin, kaikki pienetkin ripsaukset. Ja niin, no, osuuspankissa mä kerroin kerran, kun oli jotain raha-asioita hoitamassa, niin se Herra siellä sanoi, että heillä on kuurokissa, ja mä sitten kerroin, että Jeesus paranti yhden kuurokissan. Niin hän sanoi heti, että tulee rukoilemaan meidänkin kissan puolesta. Mutta mä en kerennyt, kun se oli sen verran vanha, että se sitten jo kerkesi kuolla. Mutta et kerrotaan rohkeasti, että ihmiset, ei ne epäile. Ollaan rohkeita ja kerrotaan. Ja siis nyt tekisi mieli kertoa kaikki, mutta no, olin päättänyt tulla tänne ylistystanssiin ja mulla murtui varvas sitten kotona. Ja no, se oli jo vähän parantumaan päin, mutta kuinka ollakaan potkasin se uudestaan vielä sohvan jalkaa ja se paheni. Ja mutta eipä se tässä ylistyksessä ole vaivannut ja samoin selkä vinksahti torstaina, mutta täällä sitä ollaan Jumalan rakkauden ilmapiirissä. Niin, no, se vielä pitää kertoa, että mä oon ollut siellä kotelossa, niin kuin Anne puhui eilen niistä perhosista, niin mä oon siellä kotelossa huomannut, että siellä on hirmu kivaa olla, turvallista ja ei tarvi ottaa mielipiteitä vastaan, kun pysyy siellä, niin eilen mä päätin just ottaa sen uskoaskeleen, että tulen näkyväksi, ajattelet mitä sitten ajattelet, mutta minä en ole yksin, koska Jeesus minussa on väkevämpi kuin se, joka on maailmassa. Ja hänessä, minä voin sanoa, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja vielä semmoinen, että mä paloin loppuun joskus töissä ja oli syvä uupumus ja väsymys ja masennus ja niin kerron vaan sen, että Jeesus pyysi ylistys tanssimaan hänelle ja sen kautta hän on sitten alkoi parantaa pikkuhiljaa. Ja myöhemmin olen kyllä huomannut, kun moni muukin on ylistyksen aikana saanut vaihtaa sen masennuksen viitan ylistyksen viittaan. Ja mulla on täällä tämmöinen lippu. Täällä on tämmöinen Juudan leijona, joka on meissä, kenellä on Jeesus sydämessä, niin hän on meissä. Ollaan rohkeita ja jos pelottaa, niin hänen perässä edeltä valmistetuissa askeleissa saadaan mennä. Ja rohkaisen kaikkia, jotka tuntee, että minä en ole mitään, niin juuri sinut Jumala haluaa ottaa käyttöön Jeesuksellekin.
kiitos ja kunnia, että saan olla hänen. Amen. Kiitos, Darja. Halleluja. Halleluja. Mahtavaa. En ole ennen kuullutkaan, että kissa paranee. Kiitos, Jeesus. Kyllähän Herra auttaa ihmistä ja eläintä. Halleluja. Ja sitten meillä on, onko Tarja valmiina täällä jo? Siellä. Halleluja. Ihana Tarja. On kuulemma yllätys. Mä en tiedä yhtään, mistä Tarja kertoo, mutta katsotaan. Joo, mä oon Tarja ja mä voisin jatkaa tästä Tarjan aiheesta, eläimistä. Mä hoidan kaas työkseni eläimiä ja on luonteelta ehkä vähän semmoinen arka ihmisten kanssa. Niin Jumala on ollut mulle armollinen ja pistänyt mut harjoittelemaan eläinten kanssa rukouksia. Meillä oli paha epidemia töissä ja paljon kuoli eläimiä. Mä itkin sen päivän ja mä hoidin ja pesin ja rukoilin. Koko päivän mä rukoilin niiden eläinten puolesta ja sitä oli, ennen oli aika monta kuollut. Ja menin pitää ihan pienen tauon. Mä pelotti aukasta se ovi, kun mä ajattelin, että montakohan nyt on kuollut. Mä ajattelin, että varmaan melkein kaikki, koska ne oli todella pahasti sairaita. Niin mä olin niin ihmeessä, niin mä kuvasin oikein video, niin kaikki eläimet tuli jalkeilla. Ja sitten haluaisin kertoa myös muutaman niin kuin muuhun liittyvän parannuksen, että mulla on ollut 15-vuotiaasta saakka sydänoireita ja pahojakin semmoisia rytmihäiriöitä ja kerran saanut infarktin. Mutta Jumala on parantanut niin kuin kaiken. Mä oon saanut Jumalan tulen, joka paransi täydellisesti mun sydämen. Jumala on myöskin parantanut multa leikkaushaavan, joka oli 3 kuukautta auki. Ja siihen ei mitkään lääkkeet eikä antibiootit auttanut. Ja mulla on ollut toinen jalka lyhkäsempi. Niin heti alkuun niin Jarno ei ehtinyt edes rukoilla sen jalan puolesta, kun se jalka työntyi niin kuin lonkasta eteenpäin ja tuli saman mittaa toisen jalan kanssa. Ja mulla on ollut 15 vuotta suunnilleen semmoinen, se on niin kuin ihottuma, semmoista ikävää kutjevaa ihottuvaa jalassa. Ja Jarno kuvasi minusta todistusvideon ja mä sanoin, että mä uskon, että Jumala parantaa myöskin tämän. Ja tästä ei ole kauan aikaa, kun mä huomasin, että se oli hävinnyt. Ja mun piti todistaa myös ruokajaossa yksi maanantai-aamu. Niin silloin mä huomasin, että hitsiläinen, että se ihottuma tuli takas. Mutta sitten piippui se ilona rukoilu, että Jeesuksen nimessä se ihottuma lähtee ja se on taas pois. Ja nyt mä uskon, että se pysyy kokonaan pois. Mutta tämä ei liity varsinaisesti parantumiseen, mitä minulla on niinku mukana, mutta hyvinvointia kuitenkin. Sä voit Tapio katsoa. Siellä on kengät. Mä olin hierojalla ja hieroja käski mun ostaa kiilakorkoiset kengät, että se on mun selälle hyväksi. Ja jos sä katsot sinne sisälle, niin siellä on hintalappu. Siellä on 199 €. Niin mä ajattelin, ei hitsi, että ei mulla ole rahaa ostaa tommosia kenkiä. Ne on ainoat tommalliset kengät, mitkä meni mun jalkaa. Sitten Piipposen Ilana oli sanonut, että ei Jeesuksella ole hintalappua sille, mitä me tarvitaan. Mä otin noi kengät käteen ja menin sinne hyllyn taakse. Ja ne oli ihan lähellä mun kasvoja noi kengät. Niin mä kysyin Jeesukselta, että haluaisitko sä, että mä ostaisin nämä kengät? Sitten mä jäin kuuntelemaan, oli ihan hiljasta ja kuuntelin ja kattelin niitä kenkiä sen hyllyn takana. Mä ajattelin, Jeesus varmaan vastaa mulle nyt, mutta mä jäin vaan odottamaan siihen. Niin Samppa oli kysynyt sieltä myyjältä alennusta. Se myyjä sanoi, että ei hän voi antaa. Sitten se myyjä alkoi palvella muita ihmisiä siellä ja sitten se huusi mulle 190. Mä en sanonut mitään, mä kattelin vaan niitä kenkiä. Kuului kohta, että 180. En sanonut mitään, katteli vaan. Siinä meni aikaa varmaan 20 minuuttia, niin 10 kerrallaan se myyjä tuli alaspäin siinä hinnassa. Ja tämä on kyllä niin kuin Jeesuksesta. Samalla se nainen palveli niitä muita
asiakkaita ja tuli aina 10 korotuksilla alaspäin. Ja sitten tultiin siihen summaan, että no, tämän mä olen valmis maksamaan. Onhan tämäkin vielä kallis, mutta mä tarviin ne kengät. Mentiin kassalle ja sitten siinä se myyjä katsoi mua ja sanoi, että hän antaa sulle näistä vielä 30% alennusta. Että kiitos Jeesukselle. Kiitos. Amen. Kiitos Jeesus. Ja hei, Tarja ja jos Darjakin voitte tulla. En ole ikinä tämmöistä tehnyt kokouksessa, mutta tuossa tuli sanomaan, että meillä on täällä näistä eläimistä, kun puhuttiin. Niin meillä on tosiaankin, ne on tärkeitä meille ihmisille, monet eläimet. Ne on hyvinkin tärkeitä ja Jumala haluaa, että meillä on, me voimme hyvin ja meillä on nämä lemmikitkin. Kaikki, mikä meillä on, haluaisi olla Jumalan suojan alla. Meillä on tässä nyt hyvä ystävä, koira, jolla on syöpä. Ja me halutaan siunata ja rukoilla ja julistaa tälle koiralle parantumista. Jos Darja ja Tarja, voitte siinä. Niin, mä perustin semmoisen Sulka-arkki ry ja mä ajattelin, että mun sinne on eläimet ja ihmiset tervetulleet. Ja mulla oli 2 pientä koiraa, jotka on käynyt lähetyspiirissä ja raavottu tunneilla ja kaikki. Että tää on mieluinen tehtävä nyt. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Holy Shabbatamana Sunday kevelelea. Samboboroshabbatala Sunday. Herra, me kiitetään siitä, että sä oot luonut meille eläimet. Sä oot luonut meille ne auttamaan ja lohduttamaan meitä. Sä oot antanut meille hyviä lahjoja. Herra, me kiitetään siitä, että me saamme nuhdella tätä syöpää. Me saamme nuhdella tätä, mikä runtelee ja varastaa, tappaa ja tuhoaa tämän lemmikin elämää. Me julistamme vapautta, me julistamme terveyttä hänelle. Sä lupasit ihmistä ja eläintä auttaa. Niin, herra, me kiitän siitä, että me ollaan saatu kuulla todistuksia, miten sinä olet auttanut. Niin sinulle ei ole mikään mahdotonta. Herra, me kiitämme siitä, että sinä siunaat ja anna tälle koiralle vielä pitkän iän. Ja kun se aika on, niin Herra, sinä saa siirtyä rauhassa. Rauhassa pois. Kiitos siitä, että sinä annat hänen omistajilleen sen levon sillä hetkellä. Mutta kiitos Herra, että sinun kätesi on väkevä koskettamaan. Sinä voit ja sinä tahdot auttaa. Kiitos Jeesus, että meidän ilomme olisi täydellinen, niin sinä pyydit rukoilemaan. Anokaa, niin te saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Halleluja, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, kiitos Jeesus. Halleluja. Me jatketaan tässä hiukan näitä sisään tulleita todistuksia. Mä luen tässä muutaman todistuksen, ja jos täällä on joku, joka vielä haluaa tulla todistamaan, niin tästä näiden jälkeen voi tulla kertomaan todistuksensa. Mutta meillä on tullut siis rukous- tai kiitosaiheita. Niin tässä on tervehdys Turusta. Katsoin Loimaan juhannusohjelmaa 26. päivä, jossa Mika Jantunen rukoili sairaiden puolesta ja pyysi myös TV:n katsojia nostamaan kädet. Tein niin ja minun kipeä selkä, myös puutuneet jalat paranivat normaaleiksi. Halleluja! Halleluja! Ainakin piristyy. Olen potenut selkävaivaani 10 vuosia ja viime keväänä se tuli pahemmaksi. Olen kipeä joka päivä. Rukouksessa ensin jalat kirkastuivat. Tuli normaali tunto ja selkä myös normalisoitui. Kiitän tästä Jeesusta, joka on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitos rukoilijalle. Halleluja. Juho lähettänyt tämän. Kiitos Jeesus. Aplodit Jeesukselle. Halleluja. Halleluja. Katariina kirjoittaa, kiitos Jeesus, hän kosketti kurkkuani ja vatsaani, olen vapaa. Halleluja. Kiitos Jeesus, vapaudesta. Harri kirjoittaa, hei, olemme vaimoni kanssa seuranneet lähetyksiä ja kokeneet Jumalan läsnäolon. Kiitos Jeesus, aatelkaa, halleluja, Jumalan läsnäolo tulee, ihmiset janoavat, sitä ihmiset janoavat, että saisivat kokea Jumalan läsnäolon. Halleluja. Ja se tulee. Jumala tulee.
Jeesus tuli heidän kotiinsa. Halleluja, niin kuin Jeesus teki monille ihmisille. Hän tuli heidän kotiinsa ja paransi. Halleluja. Sitten Eeva on kirjoittanut, katselen ohjelmaa Loimaan juhannuksesta. Selkäni on ollut jumissa monta päivää, on ollut vaikea seistä suorana. Nyt pystyn. Halleluja, kiitos Herralle. Halleluja. Hän on muutenkin pitänyt huolta terveydestäni ja koko elämästäni. Kiitos ihanasta ohjelmasta, siunausta teille. Kiitos Eeva näistä viesteistä. Halleluja. Ja Jaana, pitkään jatkunut lonkkakipu poistui. Kunnia Herralle. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja sitten Marjaana laittaa, totisesti kun Jarno lauloi Jeesus, Jeesus, Jeesus. Se yllättäen alkoi soida kauneimpana lauluna, mitä on kuultu. Parhaat sanat myös. Sitten alkoi enkelikuoro laulaa mukana. Upeaa. Kiitos teille kaikille. Halleluja. Halleluja. Meillä oli eilen illalla ihana läsnäolo. Ihana Jumalan hengen läsnäolo täällä. Halleluja. Ja sitä Jumala tahtoo. Hän tahtoo. Hänellä on tahto ja hänellä on hyvä tahto sinua vasta kohtaan. Kiitos Jeesus. Oliko meillä nyt joku vielä, kun haluaisi täällä yleisön seasta tulla kertomaan? Hallelujaa. Mutta tuokaa se kiitoksenne. Herra voi koskettaa teitä kotimatkalla, hän voi koskettaa missä tahansa. Muistakaa antaa se kiitos ja jos te vaan mahdollista, niin lähettäkää palautetta meille seurakunta@elavatvirrat.fi, niin me saamme jakaa näitä ja rohkaistua yhteisestä uskosta. Pakko tulla tänne, kun Pyhä Henki pakottaa, eikö se ole ihanaa? Halleluja. Tiedättekö, joskus on käynyt niin, että täytyy olla se tulpan aukaisija ja mun täytyy avata tämä, että tekin uskallatte todistaa. Ehkä sitten jossain, jos ei nyt tässä suorassa lähetyksessä, niin antakaa kuitenkin todistuksenne. Tästä on jo aikaa. Mä olin yksin kotona, kuuntelin ylistystä. Eli Jumala kohtaa sut siinä, missä sä olet, kun sulla on tarve. Ja silloin, kun sulla on tarve, niin silloin hän sut kohtaa. Mulla oli järkyttävä korkealla verenpaineet ja mulla oli jäätävä migreeni, päänsärky. Ja se päänsärky toistui aina tasaisin väliajoin. Ja mä olin aivan rampaa aina 3 päivää. Lapsetkin muistaa, kun äiti makasi pimeässä huoneessa ja hiljaisuudessa. Ja se migreeni oli. Ja sit yhtäkkiä Jeesus kuiskasi mulle, älä pelästy, se olen minä. Ja sitten mun ravisteltiin, mun keho rupesi vapisemaan. Ja se lähti ja se ei ole koskaan tullut takaisin. Yes, tulppa on auki. Me oltiin täällä mun ystävän kanssa. 2019 oli rukouskonferenssi syksyllä. Oli Rory Kay siellä ja muita. Ja mä olin itse asiassa niin kuin työpaikan Radio Patmoksen lähettämänä, mutta se oli henkilökohtaisesti myöskin aivan hyvin mieleen jäänyt tapahtuma. Kaikin tavoin oli ihana ylistys ja rukous ja hyvät puheet, mutta sitten 2 kertaa oli semmoinen, mä kysyin tänään nimeä, kun Tapio Valo, veli, teidän veljenne täällä, niin hän puhui siellä ruokalassa, että onko joku, jolla on selkä kipeä. Ja minä ryntäsin siihen, sanoin, että ei mulla, mutta vävyllä on erittäin paha selkävaiva. Ja hän sanoi ihanasti, että niin, että hän on siellä Rovaniemellä. Ja mun ystävä sanoi, että ei, hän se on Rovaniemellä. Eikö hän ole Oulussa? Mä sanoin, ei, hän on Rovaniemellä. Ja sitten veli rukoili siinä lyhyesti ja siinä kaikki. Ja sitten oli taas joku rukouspalvelu. Taas minä menin tämän saman veljen luo ja sanoin, että ei mulla mitään, mutta tytär ei ole saanut vauvaa ja on paljon rukoiltu ja ollut hoidoissa ja muuta. Ja sitten tämä sama veli sanoi, että joo, se on päätetty jo. Vuoden kuluttua hänellä on vauva. Ja en uskaltanut kertoa sitä sitten tyttärelle, mutta kerroin tietysti meillä muuten perheessä nämä molemmat asiat. Ja näin on käynyt. Tämä vävy, niin hänen puolestaan oli sitten siellä Rovaniemellä rukoiltu ja hän on täysin parantunut, aivan yliluonnollisesti. Ja samoin tytär tuli raskaaksi ja meillä on nyt semmoinen jo 9 kuukauden ikäinen lapsenlapsi. Että se tapahtui täällä tämmöisiä henkilökohtaisia niin Jumalan kunniaksi. Aamen. Halleluja. Kiitos ja aamen, Miisu.
Mä tässä mietin, että tuunko mä todistamaan, mutta kyllä mä nyt haluan kuitenkin kiittää Jeesusta siitä, että miten mä pystyn olemaan tässä konferenssissa ja millä vauhdilla tanssimaan. Koska 35. mä sairastuin koronaan ja se ei lähtenytkään kauhean helposti. Mä olin 9 päivää, mussa has kuumeja, joka ilta lähellä 40. Ja monet ihmiset, mä haluan kiittää siitä, rukoili mun puolesta. Mutta 9. päivänä mulla alkoi tulla niin huono olo, että me jouduttiin kutsua ambulanssi. Ja mut kiidätettiin sairaalaan, koska mun leposykekin oli 100. Ja sitten mulla oli vaan niin tosi huono olo. Mutta mä en joutunut teho-osastolle, mutta mut otettiin sisään. Ja mä olin 4 päivää siellä ja muuhun pumpattiin kaiken maailman lääkkeitä kauheasti, että saatais äkkiä kuume alas, koska koronassa se kuume on tosi huono, koska se menee keuhkoihin. Mutta se, että kun mä pääsin sieltä, niin ensinnäkin mun keuhkot on kunnossa. Ja sitten se, että kun mä tulin sieltä, niin mulla oli valtavasti huimausta koko aika. Mulla oli semmoinen ollut, että mä olisin laivan kannella koko ajan, että piti opetella kävelemään tälleen niin kuin näin suoraan. Ja pidellä koko ajan jostain kaiteista kiinni. Ja oli semmoinen olo, että mä olisin 80-vuotias, että mä tarvin rollaattoria, koska oli niin vaikea kävellä. Mä nukuin paljon ja tosi hitaasti rupesin toipumaan, että se oli ihan käsittämätöntä. Mä ajattelin, että miten hitaasti voi toipua. Mä yritin irtisanoutua ylistystanssijohtajan tehtävästä, mutta Jarno ei antanut mun irtisanoutua, kun mä sairaalassa kirjoitin, että on mahdotonta, että mä en pysty tähän. Hän sanoi, että ei käy, että mähän sanoin, että sä oot terve tässä konferenssissa. Vitsi, mä rakastan sun sitkeyttä, Jarno, kyllä. Ja uskon henkeen. Ja sitten meillä kävi niin, että meidän pojat sairastuivat, mutta heillä ei ollut paljon mitään oireita. Mutta esimerkiksi mun mies ei päässyt tänään tänne soittamaan, koska hän, joka oli koko aika terve, niin hän joutui olemaan jatkuvasti karenseissa. Terve vaan Jukka sinne kotiin. Ja 2 viikkoa sitten vielä tässä toipilasvaiheessa, niin mä ajattelin, että tästä ei tule mitään. Mä en pysty millään tanssimaan, tekemään piruetta ja muita, koska mulla oli tosi vaikea edes kävellä talon ympäri. Että se oli niin kuin niin hidasta se meno. Ja sitten mun kunto oli romahtanut ihan totaalisesti. Ja tämä vaatii aika paljon kuntoa, tämä riehuminen täällä edessä. Voitte arvata. Mutta sitten mä ajattelin, että mä otan vaan uskon askel, että mä lähden kuitenkin. Ja mä katson sitten, että mä pystyn ainakin johtamaan, vaikka mä en pystyisi tanssimaan. Mutta mulle itselle on ollut järkytys ja yllätys, että näette, millä vauhdilla mä tanssin ja teen piruetta. Mä en voi tajuta sitä. Se on mulle ihan käsittämätöntä, kun sä voit kuvitella, kun sä oot tälleen näin, että pitää koko ajan joka paikasta kiinni, kun sä kävelet näin. Ja kyllä, mun polvet tärisee tässä ja mua heikottaa. Mutta kun se ylistyksen voitelu tulee päälle, niin se on vaan näin, fum! Ja mä huudan välillä, Herra, auta mua, kun mä tanssin. Ja Jumala sanoi, vielä hetki, ei mitään hätää. Mä olet selvä, mennään tällä. Mutta se on ihan käsittämätöntä se, mitä Jumala voi tehdä. Se, että siitä tuti se vasta vanhasta mummelista niin kuin nuoreksi 30-vuotiaaksi. Amen, kiitos Jeesus. Halleluja. Voi kiitos Jeesus. Meillähän menisi tässä huomiseen helposti, jos me lähdettäisiin jatkamaan, mutta me ehkä siirrytään hiukan eteenpäin. Saanko pyytää pastori Jarno ja onko Ilona paikalla täällä? Voisitko tulla tähän eteen? Meillä on nyt tässä on ollut meillä, aamen, antakaa kunnon aplodit. Meillä on mahtavat pastoripariskunta, Jarno ja Ilona, jotka on laittaneet leiviskänsä työhön, jotka on laittaneet sen kutsun toimintaan, minkä Jumala on heille antanut, jotka on kaikesta lockdownista, mistä tahansa huolimatta, he on pitänyt lipun korkealla, he on nostanut sen ylös. Ilman heitä mekään ei oltaisi tässä. Amen. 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 Mä olen niin sydämestäni kiitollinen siihen, että on suoraselkäisiä, rohkeita, rehellisiä, suomalaisia, kristittyjä, uskovaisia, jotka ei anna periksi. Jotka ei anna eikä kumarra tämän maailman uutisia, tämän maailman kirjan yhdistelmiä tai mitään sairauksia, mitä ei ehkä tarvitse nimeltäkään mainita. Mutta me
olemme niin kiitollisia siitä, että meillä ei ole muuta kuin sanoja tällä kertaa antaa teille meidän rakkautemme, mutta me halutaan osoittaa sitä ja me halutaan tukea. Mä muistutan nyt seurakuntaa, rukoilkaa teidän johtajienne puolesta. Rukoilkaa kaikkien hengellisten johtajien puolesta. Meillä on täällä useita pastoreita, useita seurakunnan johtajia. Rukoilkaa heidän puolestaan. He kulkevat edelleenkin siinä auran kärjessä. He raivaa ja he ottaa niitä iskuja vastaan. He ette ymmärrä, miten tärkeä esirukous voi olla. Pitäkää näitä erityisen rakkaina. Ja jos Mika, voitko tulla, pystytkö tulemaan tänne ja onko Mirkka täällä? Mirkka on Helsingissä, halleluja, ihana, kiitos kun olit Mirkka täällä. Siunataan nyt Jarnoa ja Ilonaa, ja jos te voitte nousta täällä ylös kaikki, osoittakaa kätenne heidän puolenne, ja rukoillaan ja siunataan heille voimaa tälle kesälle ja tulevalle syksylle, Herra. Rakas Jeesus, me kiitetämme siitä, että meillä on ihmisiä, jotka on kuullut sun äänes, jotka on kuullut sen kutsun, jotka on kuullut hengen huudon ja jotka on vastannut siihen huutoon, jotka ei ole pitänyt kynttilänsä vakan alla, vaan he on nostanut sen esille, jotka on näyttäneet, että on vielä mahdollista Suomessa seurata Jeesusta, on mahdollista vetää Jumalan voima maahan, vetää Jumalan voima näkyviin tässä maassa, rohkaista uskovat nousemaan, tuoda ne ihmiset pois sieltä varjoista, sieltä poteroista ulos Jeesuksen nimessä. Me siunaamme meidän johtajamme, joita Jarno ja Ilona tässäkin edustavat. Me siunaamme jokaista pastoria, jokaista johtajaa tässä maassa, joka seisoo ja joka rakastaa Jeesusta ja joka haluaa nähdä Jumalan voiman ilmentyvän tässä maassa. Me julistamme teille suojaa Jeesuksen nimessä, Jeesuksen veren suojaa ja yltäkylläistä huolenpitoa tänä kesänä Jeesuksen nimessä ja tulevina päivinä, Herra. Nouskoon se teidän voitelunne suuriin mittoihin. Enentyköön teissä se voitelu ja Herran kirkkaus Jeesuksen nimessä. Halleluja. Herra, me rukoilemme tässä pastorin ja pastoreiden puolesta ja piipposten puolesta, että samalla kun me kunnioitamme esivaltaa, niin me rukoilemme, että seurakunnan pää Kristus antaisi seurakunnalle neuvoja ja ohjeita, millä tavalla edetä. Herra, pue Jarno sellaiseen viisauteen ja ymmärrykseen, että hän tietää, mitä Kristus kutsuu häntä tekemään Jeesuksen nimessä. Että Jumalalta tulee ne ohjeistukset ja viivat, että tuohon suuntaan ja toimi näin ja tällä tavalla. Halleluja, me kiitämme siitä, Herra, että nyt on aika tehdä elonkorjuutyötä. Nyt on aika tavoittaa ihmisiä. Ja sen tähden me rukoilemme sinun voitelua ja siunausta koko sydämestä, koko Suomena, kaikki, jotka katsomme. Tulkoon se Jeesuksen nimessä, Herra. Ja vahvistuminen ja armo Jeesuksen nimessä. Ja me rukoilemme yhdessä kaikki yhteen ääneen myös kotona. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valitkoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Ja jos hetken vielä odotatte, niin me ollaan tässä, ei ole pelkästään pastoripari Jarno ja Ilona ja Mika ja Mirkka ja me, joka tässä olemme tehneet, vaan meillä on täällä, voi sanoa, legiona avustajia, halleluja, niitä, jotka tekevät siellä seinien takana työtä, siellä piilossa, siellä varjossa, jossa me ei kaikki edes nähdä niitä. Me tuli tänään mieleen tämä tarina pienestä pojasta ja hänen eväistään Johanneksen evankeliumista, kun Jeesuksella oli iso määrä ihmisiä, joita hän piti ruokkia. Heillä ei ollut muuta kuin pieni poika, jolla oli vähän eväitä, hänen leiviskänsä. Se, mitä hänelle oli annettu, hän toi ne Jeesukselle. Tässä on minun evääni. Ja Jeesus otti ne eväät. Jeesus otti sen leiviskän, mikä siellä pienellä pojalla oli. Ja hän laajensi sen, hän lisääntyi sen. Hän siunasi sen ja se riitti tuhansille. Meidän leiviskät, joita me olemme saaneet Jumalalta, niin ne ovat armosta. Jumala on antanut meille välineitä. Me kuultiin tässä jo, että meillä on taidollisuutta, meillä on lahjoja. Meillä on monenlaista, miten me voimme rakentaa Kristuksen ruumista.
Niin kuin tämä poika, niin täällä on nyt ihmisiä, jotka ovat tuoneet leiviskänsä ja siunanneet satoja, tuhansia ihmisiä television välityksellä. Mä pyydän teitä kaikkia avustajia, jotka täällä kuulomatkan äärellä olette ja jotka jo olette kotiin menneet, jotka olette täällä olleet palvelemassa, niin nyt tämä hetki on teille. Jos täällä paikan päällä oli, että te voisitte nousta, kaikki te avustajat, jotka olette olleet missä tahansa, te olette keittiössä, te olette tuolla grillipöydällä olleet, te olette avustaneet rukouksessa, olette tuolla backstageilla olleet, missä tahansa. Mä en edes muista luetella, enkä halua luetella kaikkea, koska joku varmasti jäisi. Te kaikki olette niitä poikia, jotka tuotte ne leiviskänne. Jeesus, tässä on mun lahjani. Käytä sitä ja siunaa tätä seurakuntaa. Siunaa Suomen seurakuntaa minun lahjallani, minkä sinä olet minulle antanut. Halleluja. Niin me siunaamme nyt teitä ja me kiitämme teitä sydämestämme ilman teitä ja teidän panostanne. Tämä ei olisi mahdollista. Ja teidän panoksestanne tuhannet suomalaiset ovat saaneet kuulla ja parantuneet varmasti ja parantuvat. Tulevat saamaan Jumalan läsnäolon elämäänsä. Jos mä pyytäisin Jarnoa, jos sä voisit tässä rukoilla ja kiittää. Joo, Herra, me kiitämme jokaista, joka on tänä viikonloppuna ja ennen tätä viikonloppua ja tämänkin iltapäivätilaisuuden jälkeen laittanut itsensä likoon tämän tapahtuman rakentamisen puolesta. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä olet henkesi kautta vaikuttanut sydämissä tahtoa ja tekemistä. Herra, me kiitetään ja arvostetaan ja kunnioitetaan sitä palvelualttiutta ja sitä heittäytymistä palveluksen työhön ja tehtävään. Kiitos Herra, että kenenkään panos ei ole pieni tai vähäpätöinen. Ilman sitä panosta me emme olisi täällä, emmekä me saisi mitään aikaiseksi. Herra, me kiitämme jokaisesta rakkaasta veljestä ja siskosta, joka on tehnyt työtä tämän tapahtuman eteen. Herra, kiitos, että sinä et jää palkkaa vaille, vaan sinä maksat jokaiselle satakertaisesti sen aivan näön sen työn, mitä he ovat tehneet. Ja kiitos Herra, että sinä annat kaikkea taivaallista hyvää Jeesuksen nimessä. Herra, me vapautamme sen taivaallisen palkan sinne sydämeen, sinne hengelliseen pääomapankkiin Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että jokainen saa kokea sen, että on saanut ilolla palvella ja ilolla antaa itsensä, Herra, sinun käyttöösi. Kiitos Herra, että jokainen, joka on laittanut itsensä likoon, saa myöskin nähdä sen kasvun itsessään ja sen armon lisääntymisen itsessään, että saa nähdä edistymistä omassa uskon elämässä ja omassa palvelutehtävässään ja olla kiitollinen siitä, että saa olla Jumalan käytössä. Jeesuksen väkevässä nimessä. Ja henkilökohtaisesti haluan myös sanoa koko sydämen pohjastani suuren suuri kiitos. Suuren suuri kiitos. Ja haluan lähettää myöskin terveiset Martti ja Mirja Ojares teille, että te olette antanut kanavan käyttö, että me ollaan saatu täältä Loimaalta lähettää näitä lähetyksiä. Kiitos Martti, kiitos Mirja, olette meille tosi rakkaita ja me arvostetaan ja kunnioitetaan teitä koko sydämestä. Terveiset myös Teemulle, joka on siellä TV7 päässä tehnyt työtä, että nämä lähetykset tulee täältä ulos Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Annetaan vielä aplodit teille itsellenne ja ennen kaikkea Jeesukselle. Halleluja. Hän on meidät varustanut ja muistakaa, mitä sille pojalle kävi. Niiden eväiden jälkeen. Lähtikö hän tyhjin käsin kotiin? Ei. He keräsivät 12 korillista tähteitä. Mä luulen, että poika sai siitä kotiin viimeisestä pariksi viikoksi leipää ja kalaa. Ajatelkaa se, että me laitetaan meidän talenttimme, meidän lahjamme likoon. Se lisäännyttää myös meille. Joka muita siunaa, se itse virvoittuu. Amen. Halleluja. Mutta mennään tässä, jatketaan kohta ylistystä. Mä otan ihan pienen, lähden kirjoista pienen maininnan tässä. Nähdään kohta semmoinen pieni mainospätkä tuosta Jarnon kirjasta. Mutta mä tahdon muistuttaa, tässä eilen nähtiin, kuinka riippuvaisia me olemme sähköstä. Kun ukkonen iski tähänkin taloon tai tähän ympäristöön, 2 kertaa meni sähköt poikki. Ja me ei haluta olla riippuvaisia siitä, että onko meilläkään älykännykässä tai TV:ssä virtaa, että me voimme ravita itseemme. Sen tähden Jumala lähetti meille kirjan, vaikka Mooses saikin sen tableteille ensin downloadattua, mutta halleluja, se on kirjoitettuna meille kirjaksi. Ja meillä on tuolla oven ulkopuolella on mahtava kirjapöytä, sen kannattaa hakea sieltä kesälukemista itsellesi. Hae sieltä ravintoa, hae sieltä
sitä, mitä sun sydämesi huutaa. Siellä on paljon, paljon kirjoja. Siellä on DVD:itä, siellä on vaikka mitä. Mulla on tässä nyt 3 kirjaa, josta me ollaan tehty sellainen tarjous tämän kokouksen ajan. Jumala on hyvä, Bill Johnson. Ja siinä tulee mukaan Guillermo Maldonadon Jumalan kirkkaus. Nämä on siis 20€ kappale. Jumala, kuinka vaeltaa Jumalan yliluonnollisessa voimassa? Nämä on siellä valtavia opetuskirjoja. Mä oon itse kokenut, siis mä oon itse kasvanut tämmöisessä uskon opetuksessa, niin mä tiedän sen, kuinka arvokkaita kirjat on. Ja ne ei vaan saa jäädä sinne hyllylle, vaan ne on tosiaankin, ahmit niitä ja jaat eteenpäin, kun sä osaat ne ulkoa. Mutta tämmöinen kirjasarja, tässä on 3 kirjaa, 20€ kukin, tänään se on 45€ tuosta kirjapöydältä. Ja siellä on varmasti muitakin tarjouksia, käy sieltä, tallenna sun henkees sitä, mitä monet on saanut Jumalalta. Niin käytä hyväksesi se. Ja sitten katsotaan, onko meillä se klippi valmis, niin tässä Jarnon kirjasta. Pastori Jarno Piipposen uutuuskirja Minä olen Herra, sinun parantajasi on nyt tilattavissa. Kun lukee tämän kirjan, kun pistää se Herramme parantavaa lääkettä suoraan suoniin. Tämä kirja perustuu täysin Jumalan sanaan ja tämä kirja ei sitten kuulu kirjahyllyyn, vaan tämä kuuluu käsikirjastoon jokapäiväiseksi leiväksi elämän haasteiden keskellä. Tämä kirja on rohkea puhetta parantumisen alueesta. Se antaa samalla hyvin käytännöllisiä vinkkejä sen suhteen, miten sinä voisit kokea parantumista omassa elämässä tai lähimmäisen kohdalla. Mun kohdalla tämä kirja synnytti uskoa Jeesukseen, joka parantaa. Ja se voi tehdä saman sinulle. Mene heti osoitteeseen elavatvirrat.fi ja tilaa omasi. Kirjan hinta on 20€ plus postimaksu. Amen. Annetaan aplodit siitä, että taas yksi talentti on tullut esiin sieltä kätköistä. Jarno on tuonut sen, mitä hänen sydämessään palaa. Hän on tuonut sen tähän kirjan muotoon. Ja nyt sulla on mahdollisuus ostaa tätä kirjaa 20€. Normaali hinta on 22€. Sä saat sitä täältä TV7 kaupasta. Elavatvirrat.fi osoitteesta voit tilata myös tämän kesäkuun loppuun asti. Sä saat myös täällä mukaan siihen voidelun rukousliinan. Ja sen voit käyttää itse tai antaa sen ystävällesi. Ja sen voit sen ostaa näitä kirjoja enemmänkin. Jos sä ostat 3 kirjaa, sä saat ne monellako eurolla. Se sitten olisi, jos nämä on 22€ kappale. Niin mitäs paljon se tekisi? Paljonko tarjotaan? 50€, se on hyvä. 50€ on 3 kirjaa, niin tuolta löytyy ja tosiaan TV7 kaupasta. Ja elavatvirrat.fi, mutta täältä saatte ne heti mukaan ja saatte tankata tätä opetusta, tätä mitä niin paljon tarvitaan Suomessa. Halleluja. Ja eikä tässä vielä kaikki, eikö se ole niin sanotaan, kun on hyvä kirjamyyjä. Sitten meillä on täällä, on muuten ihana profetaalinen semmoinen voitelu täällä monesti. Ihana se ylistys ja palvonta ja se tanssi. Ja se on virittänyt ainakin mun hengessäni jotain sellaista profetaalista, jotain semmoista syvyyttä, jotain sitä Jumalan läheisyyttä. Ja Miisu Piipari, jonka todistuksen eilen saimme kuulla, ja monet varmasti ovat hänet nähneet täällä, ja tänäänkin hän tässä todisti, on kirjoittanut tällaisen käsikirjan Lähemmäksi Jeesusta matkalla profetaalisuuteen. Tätä löytyy myös tuolta aulasta, mutta ensimmäinen, joka on täällä, saa tämän kappaleen ilmaiseksi. Halleluja. No se meni varmasti hyvään tarpeeseen. Halleluja. Ilon alle siunausta. Ja ylistysryhmä, voinko pyytää, niin me lähdetään vielä ylistyksen pauhuun. Me lähdemme vielä Jumalan läsnäoloon. Noustaan kaikki ylös, hetken tässä jo istuneet, niin saatte vähän verrytellä jalkojanne ja verrytellä sitä intoa, sitä odotusta
mikä teillä vielä pitäisi olla ja on siellä sydämessä, se nälkä ja jano. Jeesus sanoi, autua se, jolla on jano ja nälkä, sillä heidät ravitaan. Ne, jotka on kylläisiä mielestään, että mä tiedän jo kaiken, mä oon kuullut ton jo kaiken, niin he ei saa mitään. Mutta ne, jotka on nälkäisiä ja janosia, niin heidät ravitaan. Ja sun pitäisi olla aina nälkä, lisää, enemmän. Mä haluan syödä lisää, että mä jaksan juosta. Halleluja. Meillä on ihana bändi. Eikö anneta vielä aplodit tälle Janille ja mitä se oli, kumppanit. Jani Pellikkä ja kumppanit. Halleluja. Jeesus Kristus ja kumppanit on täällä nyt tänään. Ja me ylistetään yhdessä. Aamen. Ja sitten hetken päästä jatketaan vielä. Ennen kuin Jarno pääsee, niin annetaan mahdollisuus teille. Älkää huoliko, kyllä me muistetaan, että teillä on vielä sekin palaa mielessä. Ilmapiiri muuttuneen. Uska Herran lenki, että täällä on. Todisteita kaikkialla, että Herran lenki täällä on. Ilmapiiri muuttuneen, koska Herran lenki täällä on. Todisteita kaikkialla, Herran lenki täällä on. Tulvikoon tää paikka täytä rakkaudella, rakkautes ympäröi. Olet syy miksi tuumeen tämän rakkautes, rakkautes ympäröi. Tulviko tää paikkaan täytän rakkaudellas, rakkautes ympäröi. Valtakuntas, tulkoon tahtosi täällä kuin taivassa. Henki lankeaa päälle mennyt, tarvitsen sinua. Tulkoon valtakuntaan.
uskon tahtosi tällä kuin taivassa. On niin kuin taivassa. On, on täällä juuri nyt, niin kuin taivassa. Amen. Isua. Yeshua, mutta me odotamme sun ilmestymistä juuri nyt. Väkevin, Jeesus. Yeah. Henki lankeaa päälle. Tulkoon valtakuntas, tulkoon tahtosi täällä niin kuin taivassa. Jesus.
yes, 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 yes. Thank you.
Shiki Baba. Yes, yes, paikka täytän rakkaudella, rakkaudessa ympäröin. Olet syy, miksi tumme kohtaamaan rakkaudessa ympäröin. Ilmapiiri muuttuu, koska Pyhä Henki olet täällä. Sä olet meidän ilmapiiri. Ihana Pyhä Henki. Ilmapiiri muuttuu, koska Herran lenki täällä on. Yes, todisteita kaikkia. Herran lenki täällä on. Ilmapiiri muuttuu nyt, koska Herran lenki täällä on. Parantumisia kaikkialla läpi tämän maan, koska Herran lenki
taivaaseen Jumalan kirkkaudesta, koska Herran lenki täällä on. Vapautumisi ja kaikkialla läpi tämän maan, koska pyhä henki täällä on. Henki lankeaa päälle meni, tarvitsen siinä. Halutaan kukin omalta paikalta tähän. Ja tulkoon valtakuntaas, tulkoon tahtosi täällä kuin taivaassa. Henki lankea päälle mennyt, tarvitsen sinua. Tulkoon valkoon, tulkoon tahtosi täällä kuulua. Tarvitaan vielä hengessä laulamisella tämä paikka. Ranne, sukuanne, langamme, Jumalan naivelle, langin. Nostetaan hemeen äänet rohkeasti Jeesukseen. Lamman lamme, lamomanne nehei. Jees, ihanalta kuulostaa. Nostetaan vaan rohkeammin. Tartu vaan voimakkaammin vielä siihen, mikä nousee meidän sisällä, mitä sä oot synnyttänyt. Rannenena, joka nousee taivaallisiin. Kurde maanenene. Rinnamonenena. Che non lo le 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 San lore le le na Itse kukin koette siellä paikallaan. Mitä teidän sisällä lähtee liikkuun? Mitä siellä nousee?
suvereenessa. Me ollaan yksi iso instrumentti. Annetaan hei nousta vielä laulun. Vesa, soita vaan rohkeasti tätä, mitä sulla on siellä. Nostetaan hei nenäät, ystävät. Me ollaan yksi iso, ihana taivaallinen instrumentti. Valtaistumen eessä. Yes. Jeesus, sinulle laulamme, Herramme, uuden laulun nostamme. Kaarele kesällä. Ylistys ja palvonta ei ole loppumassa. Me jatketaan sitä tässä ilmapiirissä ja Jani tulee myös kohta jatkamaan. Ja nyt meillä on erityinen juhlahetki. Pyydän pastori Matti Savolainen, tulet todistamaan, mitä Herra on tehnyt ja mitä sun sydämellä on rohkaisua tähän hetkeen. Amen. Mahtava olla täällä. Halleluja. Jeesus on läsnä täällä. Se tärkein asia, mikä on meidän elämässä, niin kun meillä on niitä tuhansia vaihtoehtoja, niin on, mikä on Jeesuksesta. Se on niin kuin se. Me osataan valita mahdollisimman 100% se, mikä on Jeesuksesta. Sitten me saamme todella iloisia yllätyksiä elämään. Koska Pyhä Henki on lähetetty sen takia, että hän johdattaa siihen Jeesuksen parhaaseen. Meitä jokaista varten. Meillä on se avain, että me osaamme rakentua semmoiseen niin kasvaa kuuliaisuuteen tai kuulemiseen ja niin sen kautta kuuliaisuuteen ja sitten eteenpäin. Ihan lyhyesti, ehkä monet ei meikäläistä tunne, mutta mä oon tuolta Hirvaskankalta, Äänekoskelta, Jyväskylästä pohjoiseen. Seurakunta sijaitsee 30 km nelostietä Oulun suuntaan. Elävät kivet seurakunta siellä. Sellainen, kun aikoinaan Jumala johdatti meidät ostamaan tuon kiinteistön ja siinä on 3 hehtaaria maata, niin sitten sehän oli usko, ei se ollut mikään pieni askel, vaan se oli iso harppaus meidän elämässä, koska meillä ei ollut niitä varoja siihen ostamiseen. Meillä oli oikeastaan velkaa ja sitten meillä oli semmoinen maatila, mutta meillä ei ollut varoja. Ja se oli kuitenkin, maksoi 1 800 000. Ja Jumala vaan järkkäsi, että me pystyttiin, vaimon kanssa oltiin niin kuin yhdessä samaa mieltä asiasta. Ja eräs liikemies sitten sanoo, joka ei ole uskossa,
sanoi, että niin jos Matti tuossa onnistuu, niin Jumala on olemassa. No siitä on nyt 32 vuotta aikaa. Siitä voisi kertoa vaikka kuinka pitkästi, mitä siinä on kaikkia tapahtunut. Erilaisia Jumalan ihmeitä. Mutta se, että Jeesus haluaa tehdä ihmeitä meidän jokaisen elämässä. Ihan oikeasti, niin kuin jos puhutaan esimerkiksi nyt tästä huolenpidosta, taloudellisesta huolenpidosta. Tämäkin konferenssi, tämähän on Jeesuksesta, niin siellähän se tietyllä tavalla se päävastuu on, mutta sitten se on myöskin meillä se vastuu, että me olemme kuuliaisia siinä, että me annamme varoistamme tällaiseen mahtavaan hengelliseen tapahtumaan, joka on itse asiassa tietynlainen varmasti jopa käännekohta sellaiseen hengellisen herätykseen. Mä uskon, että se on joku voimistumassa Suomessa koko ajan. Anne itse saarnas eilen tai puhui julisti profetallisen julistuksen täällä. Ja jos et sattunut katsoa sitä eilen, niin kannattaa katsoa se arkistosta. Koska siinä oli just se, että ollaan lentoon lähdössä ja saadaan siivet. Ja tää ja paljon muuta hienoa asiaa. Kannattaa todella niin kuin nyt ollaan ajan hermolla, että Jeesus haluaa, että me kuullaan hänen äänensä. Itselle, kun se tuli se tilanne, ostettiin tämä paikka täysin velaksi. Pankinjohtaja nyt sattui sanomaan, että jos joku siinä, niin ehkä sinä sitten onnistut. Mutta yhdessä Jeesuksen kanssa meillä on aika heikoilla ilman Jeesusta. Jeesuksen pitää olla mukana siinä. No hän on ollut mukana ja siinä oli Äänekoskella sellainen tankkauspiste. Ja mä kävin siinä ja sitten se oli mennyt konkurssiin siitä. Ja sitten kun mä ajoin siitä noin kilometrin, niin Jumala antoi sanan, että aloita tästä. Ja se kohta, ihan tarkkaa tiedä, ja että siinä Jumala, että ja sillä se meni. Me aloitimme siitä ja sitten meillä on näitä tankkauspisteitä ollut muutamia. Ja seurakunta on ollut siinä 93 vuodesta. Elikkä Jeesus haluaa, että me todella kuuntelemme hänen ääntänsä yli kaikkien muiden äänien. Ja siinä on siunaus ja siinä on, mitä me oikeastaan tarvitaan tässä elämässä. Meillä tulee älyttömän mielenkiintoinen elämä, sitä se on ollut ja mutta se perustuu, onko tullut virheitä? No onhan niitä tullut virheitä. Ja ne on vähän semmoisia, yleensä ne virheet ehkä enemmän sitä, että ei ollut yhtä mieltä vaimon kanssa, niin mä oon tehnyt sitten, niin kun mä oon ollut vähän tämmöinen innokas, tai vähän yliinnokaskin, mikä tietää kanssani, mutta pääsääntöisesti se on mennyt jotenkin kohilleen kuitenkin, koska ne siunaukset on tullut. Elikkä mahdollisimman vähän niitä virheitä kuitenkin, koska ne on vähän kivuliaita. On kyllä niistä valtava opinsa, kun Jeesus kääntää miinukseksi plussaksi. Se on niinpä, että se ei. Ja niin kuin tässä antamisessa, niin mä luulen, että meidän on ehdottoman tärkeä tajuta se, että me kun me annetaan omista varoistamme, niin me ajatellaan luonnollisesti, että ne on meiltä pois. Ei se ole sillä lailla, vaan se on meille. Kun sä annat omista, niin se onkin meille. Jumala kääntää antaessaan saa. Jumala kääntää sen meille. Jos me emme opi antamaan, niin tuskin isoja siunauksia tai semmoisia, niin uskotaan meille sillä hengellisesti. Koska se kattaa kaikki muutkin asiat. Siis tosi tärkeä oppia antamaan omista varoista, murtaa sitä itsekkyyttä ja sitä maailman henkeä, koska maailman raha on tämä maailman Jumala. Että se todella murtuu. Ja nyt on tosi oikea aika, niin vaikka olisi kuinka tiukkaa. Niin kuin se leski, niin sillä ei ollut varaa antaa, se antoi koko elämisensä. Niin se antoi siitä, mitä sillä oli. Tai no, puhuttiin niistä pienen pojan eväistä, niin se antoi sen ja sitten tuli niin paljon. Se Jumalan siunaus on siinä, että me tehdään käytännössä näitä asioita. Ja sitten jollakin on enemmän kuin toisella. No, jolla on sitä enemmän, niin sä annat enemmän. Ja se menee sillä lailla. Jos sulla on miljoona, niin annat siitä sitten tietyn osan Jumalalle. Niin sitten ehkä sä saat sen toisen miljoonankin vielä. Se menee sillä lailla. Koska Jumala näkee kaiken meidän elämässä. Ja hän haluaa oikeasti siunata meitä, mutta jos me emme osaa elää pyhässä hengessä Jumalan piirustusten mukaan, niin me tavallaan itseltä viemme sen, että Jumala se pysähtyy se asia. Eli ollaan niin, opitan kuuntelemaan Jeesuksen ääntä, varsinkin nyt näinä aikoina, kun tosiaan herätys tulee, että
tai on alkanut tietyllä tavalla. Eletään voimallisia aikoja ja tuetaan toinen toisiamme. Ja myöskin tätä konferenssia on tosi tärkeää, että ei ainoastaan, että saadaan ne kustannukset kasaan, vaan että jää jonkun verran ylikin aina. Se olisi aina, että ei nippa nappa. Jumalahan on runsauden Jumala yleensäkin. Eihän se niin kuin ole mitään, että just ja just, vaan että sinne jää. Ja silloin se taloudellinen vapaus on siinä, että sulla on, vaikka sä elät sillä reilusti. Mutta kuitenkin pyhässä hengessä reilusti. ei niin kuin maailman mielestä reilusti. Mutta okei, Jeesuksen nimessä. Mä annan Mikalle nyt seuraavaksi. Mika saa tuon jatkaa. Hyvä. Matti antoi mikin minulle Jeesuksen nimessä. Siinä vahvimmassa nimessä. Kyllä. Matti on hieno Herran palvelija tuolta Keski-Suomesta. Ja on ilo täällä yhdessä tehdä tapahtumaa teidän kanssa. Kuinka moni on kokenut siunausta tämän viikonlopun aikana? Mikä nyt on menossa? Onko nyt viikonloppu? On. Sunnuntai. Joo. Ja tiedättekö, mä uskon, että 10 000 ihmiset on TVn kautta kokenut siunausta. Vaikka mulla ei tarkkoja lukuja ole, mutta ympäri Suomen ne on saanut kuunnella ja nauttia ja kaikki velotuksetta. Saanut vaan hyviä anteja ja me ollaan tosi kiitollisia Herralle kaikesta tästä. Jotkut ihmiset tykkää konkretiasta, mä itsekin olen sellainen. Niin mä vähän piirrän teille, kun mä olen ollut tapahtumajärjestäjä, että mitä on konkretia. Se, että pystytään tarjoamaan ympäri Suomen tapahtumaa, niin täytyy tehdä paljon käytännön järjestelyä ja suunnittelua ja organisointia ja sopia kaupungin kanssa ja vuokrata hallia, äänentoistot, valot, kaikki, muonitus, kaikki pitää järjestää, kaikki pitää olla kunnossa, viralliset luvat. Ja sitten siihen tulee tietty hintalappu, ja tämän tapahtuman kohdalla se on noin 22 000 €. Semmoista on järjestää tämmöinen iso evankeliumin tapahtuma. Siihen ei ole mitään EU-tukea tai jotain muuta säätiötukea, se tehdään uskossa. No tämä on tämä konkretian puoli, mut vielä enemmän mä haluan tässä hetkessä meille jättää hengellisen siunauksen tämän alabasteripullon kautta. Että mikä siunaus on siinä, kun me annetaan Jeesukselle se, mitä hän pyytää, niin kuin Matti tässä puhuu Jeesuksesta. Kun me rikotaan meidän sisimmässä se, mikä pitää kiinni, ja annetaan se kuninkaalle. Ja tämmöisessä hetkessä, kun me annetaan tämmöiselle niin kuin, tämmöinen iloinen pyhä antamisen hetki, niin se on se tärkein juttu, että kuningas, mitä minä voisin sinulle tuoda? Millä tavalla voisin olla sinua kunnioittamassa, sinulle antamassa? Tällä tavalla me Mirkan kanssa ollaan haluttu elää, että me jatkuvasti me tuodaan siitä, mitä meillä on. Mä tiedän, että monilla on enemmän kuin meillä, mutta me ollaan haluttu tuoda siitä, mitä meillä on. Kysy Herralta, millä tavalla sinä voisit olla mukana? En yritä vedota sen enempään. Tee se, mitä Herra sun sydämelle puhuu. Ja mä haluan erityisesti puhua sinulle, TV-katsoja. Meillä on laaja joukko nytten eri puolilla Suomea. Te voitte olla mukana tässä. Tee se sillä tavalla, että soita numeroon 0600 101 77. Se on 12 €. Tai sitten 0600 101 70. Se on 20 €. Tai lähetä teksti-TV helposti siinä, kun istut numero 16499, jossa lähetät sen, kirjoitat siihen tekstiviestiin taivas, se on 12 €, tai kirjoitat taivas 20, se on 20 €. Sitten siinä ruudulla on tilinumero ja 51724. Kun sä laitat siihen viitteeseen, se kohdentuu tähän työhön. Ja tällä tavalla voi TV7 työn ystävä olla tukemassa evankeliumin työtä. Herra, siunatkoon sinun lahjasi runsaasti. Sitten te, jotka olette täällä paikan päällä, voit antaa lahjasi tämmöisellä tilisiirrolla. Otat siitä, sulla on joku summa sydämellä, mutta sulla ei ole nyt mukana sitä rahaa. Kirjoitat siihen sen summan ja sitten hoidat sen myöhemmin, kun se on sulle mahdollista.
tai sitten käteisellä tai korttikoneella. Korttikone on tuossa 10 metrin päässä. Siellä on ihastuttava rouva henkilö, hänen kätensä heiluu juuri nyt näin. Ja siellä on korttikone. Ja sitten myös voitte antaa sen Elävät virrat nettisivun kautta. Sieltä löytyy seurakunnan tilinumero. Voitte sieltä hoitaa sen oman lahjanne. Ja nyt noustaan ylös, me siunataan tämä lahja, me siunataan sinun antisi, sinun taloutesi, sinun elämäsi Jeesuksen nimessä. Herra, kiitetään tästä tapahtumasta, kiitetään kaikesta, mitä olemme sinulta hyvää saaneet kokea. Ja mitä tulemme vielä kokemaan, kun Jarno tulee tähän palvelemaan meitä ja käymme yhteiseen ylistykseen ja rukoukseen. Herra, sinä näet tämän juhlayleisön, sinä näet kaikki kotikatsomoissa. Ja me rukoilemme sinun runsasta siunausta ja Jumalan huolenpitoa jokaiselle. Me rukoilemme, että Raamatun mukainen, jumalallinen, Sarpatin lesken apu saisi olla ihmisten elämässä. He kokisivat, että minun Jumalani on mukana minun elämäni matkalla ja auttaa minua käytännön asioissa. Kiitämme, Herra, sinun hyvyydestäsi. Kiitämme sinun huolenpidostasi. Kiitämme tästä tapahtumasta ja haluamme, Herra, tässä hetkessä jo sanoa, sinä olet lähteemme Jeesuksen nimessä. Me luotamme sinuun, Herra. Ja Herra, nyt kun me käymme tähän antamisen hetkeen, niin Herra, rukoilemme, täytä tämä huone sinun kirkkaudellasi Jeesuksen nimessä. Ja nyt tämän ylistyksen aikana me teemme iloisen antamisen hetken. Olkaa hyvä, kokouspalvelijat, korttikone siellä ja siellä kotona sinä ystävä. Nyt voit tuoda lahjasi tähän evankeliumin työhön ja TV7 työhön. Herra, siunatkoon sinua. Olkaa hyvä. Jani, ole hyvä. Läsnä olos kirkkaudessa, sielu niin hevon saa akkaudes syvyyksissä. Eheydyn rauhan saa. Halvas läsnäolos. Läsnäolos kirkkaudessa, sieluni levon saa. Rakkaudes syvyyksissä eheydyn rauhan saa. Sua rakastaa. Sua rakastan, läsnäoloasi. Sua rakastan, läsnäoloasi. Sua rakastan. Sinua, Jeesus, sua rakastan.
Pyytäisin täältä paikalla olevia pastoreita
Mika, Tapio, Anne. Voisiko Metsämäen pariskunta tulla myöskin? Pastori Matti vaimos kanssa voisi tulla. On tänä viikon loppuna puhuttu tuosta kirjasta, jonka kirjoitin Jumalan armosta parantumiseen liittyen. Ja me on sanottu, että me tullaan lähettämään rukousliina jokaisen kirjan mukana myös TV7 kautta tilanneille. Ja tässä on niitä liinoja. Mä haluan, että me ihmiset, jotka ollaan nähty elämässämme sitä, että sairaat parantuu, niin ollaan siunaamassa yhdessä näitä liinoja. Mä pyytäisin täällä paikalla olevia myöskin nousemaan ylös ja ojentamaan kätensä tänne päin. Me ei tehdä parantumisen palvelutyötä sen takia, että jonkun tietyn saarnaajan tai puhujan nimi tulisi tunnetuksi, vaan että Jeesuksen nimi tulisi kirkastetuksi ja ihmiset sais avun. Jeesuksen kävi monesti sääli ihmisiä, jotka oli vailla paimenta ja oli erilaisten asioiden ja olosuhteiden runtelemia ja rikkomia, sairaita, haaksirikkoutuneita, raajarikkosia, sokeita, kuuroja, rampoja. Jeesuksella oli myötätuntoa heitä kohtaan. Ja tänään me osoitetaan myötätuntoa sillä, että me siunataan nämä rukousliinat. Niin kuin se sairaus, josta joku kärsii parhaillaan, olisi mulla itselläni. Rukoile niin hartaasti, kun toivot, että sun puolesta rukoiltaisi. Me tiedetään, että tässä maassa on paljon ihmisiä, joilla on syöpää, joilla on raajoissa pahoja vammoja, suuria kipuja, sisäelinongelmia, sokeutta, kuuroutta, erilaisia vaivoja ja kipuja. Rukoillaan sillä asenteella, että se vaiva, se kipu on mulla itselläni. Ja että mä rukoilen sillä hartaudella, kun mä toivon, että Jumala vastaisi siihen minun asiaani. Mä pyydän, että jos jokainen meistä voisi pienen sanan käyttää, tulee laittaa, ottaa tuosta kiinni. Tulla yhdessä vaan ihan kasaan rohkeasti, tulkaa vaan. Ota vaan siitä kiinni. Ja kohta mä annan toiseen käteen mikrofonin ja sä saat julistaa niihin liinoihin, mitä sä koet, että Pyhänkin julistaa. Herra, sä näet jokaisen ihmisen, joka odottaa tätä rukousliinaa. Joka odottaa, että sun voimas koskettaa häntä. Ja tuo sun apusi. Herra, anna meistä vapautua myös se myötätunto ja rakkaus, joka Jeesus sinulla on. Jonka sä oot laittanut meidän sisimpäämme. Isä, me julistaa, että taivasten valtakunta on tullut lähelle ja koskettaa näitä ihmisiä, jotka vastaanottaa tämän liinan Jeesuksen väkevässä nimessä. Jeesuksen nimessä ole parannettu päästä varpaisiin saakka. Elävä Jeesus, kiitos, että sinä elävänä, voimallisena, täynnä voimaa kuljet näiden jokaisen liinan kautta ihmisiin ja ne sairaudet väistyy Jeesuksen nimessä. Jesaja 5.3 sanotaan, että hänen haavansa kautta me olemme parannetut. Hänen haavansa kautta tämä liina nyt parantaa, koskettaa sairaan ja hän tulee terveeksi. Kiitos Jeesus Kristus, että me tullaan kuulemaan paljon kiitoksia yllättäviltä suunnilta näiden rukousliinojen kautta. Kiitos Herra, että sinä itse olet tämä asettanut ja sinä olet yliluonnollisella tavalla näiden liinojen kautta, näiden sairauden luona ja parannat heidät. Halleluja, kiitos Jeesus, sinä olet Herra minun parantajani. Sinä olet Herra sinun ruumiisi parantaja. Halleluja, ja kun tämä liina koskettaa sun ruumista, niin hän koskettaa sinua, sinun viittaasi, sinun viitan lievettä. Ja hän vetää itselleen sen parantumisen. Tulkoon oikein sellainen parantumisen aalto tähän maahan. Ja ihan minne tahansa nämä liinat lähtevät Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä me julistamme kaikki mielen terveysongelmat, kaikki sielun haavat Jeesuksen nimessä. Te kasvatte umpeen, te parannutte, vapaudutte kaikesta haavoittuvuudesta. Te parannutte ja vapaudutte kaikista siteistä, kaikista loukkaantumisesta. Jeesuksen nimessä olkaa vapaat.
Herra, ojenna kätesi näiden liinojen ylle, että ne kantavat sinun kirkkauttasi ja läsnäoloasi Jeesuksen nimessä. Herra, sinä teit sen Paavalin kautta, hänen hikiliinojen kautta. Tee se näiden liinojen kautta. Me laitamme oman lapsenomaisen uskomme Jeesuksen nimessä. Herra, sinun parantava voima vapautukoon näiden liinojen kautta, niin että ihmiset tulevat terveiksi ja vapaiksi Jeesuksen nimessä. Ja koko seurakunta sanoo, että näin tapahtukoon, eli aamen. Aamen, kiitos. Herra on hyvä ja hän on uskollinen. Ja hänen armonsa pysyy iäti. Ja hän antaa meille erilaisia tehtäviä ja erilaisia armotuksia, mutta hän antaa ne tiettyjä päämääriä varten, että Kristuksen ruumis rakentuu. Ja niin kuin täällä Efesolaiskirjeessä sanotaan, luvussa 4 ja jakeesta 10. Hän, joka laskeutui alas, nousi myös kaikkia taivaita ylemmäksi, täyttääkseen kaiken. Täyttääkseen kaiken. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki saavutamme ykseyden uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, kypsän miehuuden, Kristuksen täyteyden, täysi-ikäisyyden mitan. Silloin emme enää ole alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja ovat kaikkien opintuulten heiteltävinä ihmisten arpapeleissä ja eksytyksen kavallissa juonissa, vaan noudatamme totuutta rakkaudessa ja kaikin tavoin kasvamme häneen, joka on pää, Kristus. Hänessä koko ruumis yhteen liittyneenä ja koossa pysyen jokaisen jänteen avulla kasvaa ja rakentuu rakkaudessa sen voiman mukaan, joka kullakin ruumiin osalla on. Voitko sanoa aamen? Me aloitettiin perjantaina täällä. Tapio aloitti puhumalla siitä, että älä pahota mieltäsi. Älä loukkaannu. Jeesus sanoi myös, että monet tulee loukkaantumaan häneen, koska hän on kompastuskivi. Mitäs luulet, onko mahdollisuus siihen, että ihmiset loukkaantuu sinuun, jos sinä olet Kristuksessa? Ja Kristus on sinussa. Se mahdollisuus on tosiaan, että ihmiset loukkaantuu sinuun. Varsinkin jos ihmiset pitää kiinni Jumalan sanasta ja sen ilmoituksesta, eikä ole valmiita tekemään kompromisseja sen suhteen. Sitä suuremmalla todennäköisyydellä ihmiset loukkaantuu sinuun, jos sinä olet periksi antamaton Jumalan sanan kanssa ja sen ilmoituksen kanssa. Voi olla niin, että lihallinen ihminen ei halua tehdä parannusta omassa elämässään tai ojentautua sananmukaiseen elämään oman lihansa takia. Sen takia, että liha on hallitsevassa asemassa ihmisen elämässä. Ei ole kuoletettu lihaa kuuliaiseksi Kristukselle. Se on yksi meidän kasvun tehtävä, kuolettaa meidän lihamme halu Kristukselle. Me olemme kyllä kasteessa kuolleet, mutta me olemme hyviä herättämään kuolleita eloon. Nimittäin meidän vanhan aatumme, vanhan lihamme. Se vanha liha haluaisi nousta kuolleista jatkuvasti ja hallita sinua ja minua. Ja se haluaa aina sotia Jumalan sanaa vastaan. Ja Jumalan ilmoituksia vastaan. Ja tässä me tarvitaan meidän päätöksiä, meidän mielessämme tehtävissä valinnoissa päätöksiä, ojentaudummeko hengen elämän mukaan vai lihan elämän mukaan. Liha sanos mulle ennen tätä konferenssia, että kuule helpommalla pääset, jos menisit vaan tuonne Itä-Suomeen kotipaikalles ja lämmittäisit saunan. Kumpi on vaikeampaa, järjestää tämmöinen tapahtuma vai lämmittää sauna? Kyllä se saunan lämmittäminen onnistuu maalaispojalta helpommin. Mutta kysymmekö me lihalta vai kysymmekö hengeltä? Mitä meidän kuuluu tehdä?
Kumpi kirkastaa enemmän Kristusta, mun saunan lämmitys vai Jeesuksen nimen kirkastamiseksi järjestetty tapahtuma? Kumpaa ajattelet? Jälkimmäinen, kyllä muuta, joku uskallisi vastata. Sauna on ihan ihana asia, mutta saunaan me keretään milloin vaan. Jumalalla on tarkoitus meille, ihan joka ikiselle. Ja se tarkoitus ei lopu siihen, kun sinä olet pelastunut. Se tarkoitus ei lopu siihen, että sinä vastaanotat Jeesuksen. Siitä se tarkoitus vasta alkaa. Siitä alkaa sun elämän todellinen tarkoitus. Että sinä alat elämään elämääsi Kristukselle, hänelle ja hänessä ja hänen kanssaan. Ja se vaatii meiltä kasvua. Me luettiin äsken, että Jumala on asettanut tiettyjä armoituksia, tietyllä armoituksella varustettuja ihmisiä, jotka sitten varustavat kaikki pyhät valmiiksi palveluksen työhön. Eli tekemään jotakin. Ja nyt mä haluan jo tässä kohtaa muistuttaa sua, että nyt ei puhuta tekemisistä oman pelastuksen eteen. Pelastuksen sinä saat armosta uskolla Jeesukseen Kristukseen. Mutta usko vaikuttaa meissä tekoja sen jälkeen. Se on eri asia kuin ansaita mielisuosio Jumalan edessä. Nyt me rakkaudesta häneen jo pelastettuina palvelemme häntä sen kyvyn mukaan, joka itse kullekin on annettu, ja kasvamme siinä. Emme siis jää passiiviseksi siihen johonkin tilanteeseen, missä me pelastuttiin, odottamaan taivaaseen pääsyä. Vaikka se niin ihana hetki tulee eräänä päivänä olemaan, kun me saadaan katsoa Jeesusta silmistä silmiin ja kasvoista kasvoihin. Ja ihailla hänen kauneuttaan, ihailla hänen suuruuttaan. Mutta sen aikaa, kun me vielä täällä ollaan, on sitä aikaa vähän tai paljon, Jumalan sana kutsuu meidät kasvuun. Jotta tuottaisimme hedelmää, tekisimme hänen tekojaan, toisimme esille hänen kunniansa. Ja se ei tapahdu saunaa lämmittämällä. Se tapahtuu sillä, että me tavalla ja toisella lähdetään liikkeelle. Hyvä on, korjaan vähän tuota äskeistä. Voi tapahtua saunaa lämmittämällä. Jos kutsut sinne jonkun kaverin mukaan, jonka kanssa rakennat Jumalan valtakuntaa. Tai kutsut ehkä kaverin mukaan, joka ei ole vielä pelastunut. Niin kuin tuo Mika kuuluu semmoiseen saunaseuraan, niin se on siellä valona ja suolana maailman keskellä. Siellä ihmiset sitten, Mika aamulla just kertoi, että kun jollain on paha mieli joku kiusaa, niin laittaa yksityisviesti Mikalle. Mika noi kiusaa, kun ne tietää, että se on pastori ja sen tehtävä on puolustaa niitä ja auttaa niitä. Ohjata niitä. Siellä on kuulemma joku uskovakin joukossa. Meidät on kutsuttu täällä maailman oloaikana kasvamaan uskossamme ja tuottamaan satoa ja kasvamaan Kristuksen ruumiissa ja ruumiina. Täällä jakeessa 16 sanottiin, että hänessä koko ruumis yhteen liitettyinä ja koossa pysyen jokaisen jänteen avulla. Jokaisen jänteen avulla. Sinä, vaikka ajattelisit, että en minä nyt ole kovin kummoinen, niin sinä voit olla se yksi pieni jänne, jota tarvitaan kasvuun. Polvestakin, kun on joku pieni osa rikki, niin kävely hankaloituu huomattavasti. Tai nilkasta akillesjänne, jos on poikki, niin vaikka se on semmoinen kohtalaisen pieni jänne siellä kuitenkin, niin kävely muuttuu muuten kohtalaisen hankalaksi. Sinä voit olla se pieni jänne, joka pitää Kristuksen ruumiin elävänä ja toimimana. Älä vähättele itseäsi ja omaa merkitystä ja tarvetta. Ja tiedätkö, kun minä olen tämmöiseen aikuisen miehen mittaan päässyt 177 sentin vartalolla ja 90 plus lihasmassalla, niin jos minulta menee akillesjänne, tai jos minun akillesjänteeni olisi saman kokoinen kuin mun 1-vuotiaalla Jonathan pojalla, niin meillä olisi ongelma. Ymmärrätkö? Meillä on ongelma, jos minun akillesjänteeni on 1-vuotiaan kokoinen. 1-vuotiaan tasolla. Nähdäänkö me tätä ongelmaa Kristuksen ruumiissa Suomessa?
Meillä on liikaa lapsen tasolla olevia ruumiin osia. Ja toiset on jo aikuisia, niin tapahtuu väkisten repeämisiä. Vaurioita Kristuksen ruumiissa. Kun on ruumiin osia, jotka edelleen tarvitsee tuttipullo ruokaa. Ja sitten on ruumiin osia, jotka haluaisi syödä jo kunnon lihaa. Vahvaa evästä. Meidän täytyy Kristuksen ruumiina ojentautua Jumalan sanan mukaan nyt. Meidän täytyy asettaa armotuksen omaavat ihmiset johtamaan ja rakentamaan Kristuksen ruumista. Nämä eivät olleet titteleitä, mitä tässä jaettiin, mistä puhuttiin, vaan armoituksia Jumalan suunnitelman mukaan. Niin kauan kuin Suomen kansassa ei kunnioiteta näitä armoituksia, niin kauan se pysyy pikkulapsiasteella. Ja niin kauan sillä on ne pienen lapsen vaivat. Mutta jos me asetetaan nämä asiat oikeille paikoille, ja kiitos Jumalalle, niin on alkanut jo asettua. Ja miten me voidaan kunnioittaa tai osoittaa arvostusta näille palveluviroille? Tunnustamalla niitä. Puhumalla niistä ääneen. Tunnistamalla toinen toisissamme näitä armotuksia. Ja antamalla tilaa palvella Kristuksen ruumista. Jos jo tässä maassa on monesti evankelistat suosittuja, ne käy. Opettajat käy, paimenet käy, mutta profeetat on pitkään hiljennetty. Apostoleista ei oikeastaan uskalleta puhua vieläkään hirveästi. No vähän. Voiko kolmen jänteen avulla ruumis kasvaa täyteen miehuuteen? Ei voisi, tarvii ne kaikki viisi. Jokaista armotusta tarvitaan merkittävillä paikoilla, että Kristuksen ruumis saadaan siihen kuntoon, kun sen pitäisi olla. Ja kiitos Jumalalle, että tämä kasvu on jo alkanut. Ja sitä kasvua tapahtuu tänäkin päivänä. Ja se, mistä me aloitettiin, siitä, että me ei enää kiukkuilla niin kuin pikkulapset ja pahoiteta mieltä ja kompastuta siihen kompastuskallioon uutta kertaa. Me valitaan Jumalan sana. Me valitaan hengen mukaan. Me ei valita enää lihan mukaan. Kasvu alkaa tapahtua nopeasti. Jumala on kykenevä kasvattamaan meitä nopeasti, jos meillä on nöyryyttä sydämessä. Valita oikein. Tänäänkin tämä sanoma saattaa ärsyttää joitakin, mutta joitakin se kasvattaa, jos sä valitset ottaa kasvun. Meidän tarkoitus on saavuttaa jotakin täällä elämässä. Sellaisia ihmisiä ei hirveästi nosteta framille, eikä heistä kirjoiteta kirjoja, eikä heistä tehdä elokuvia, jotka ei saavuttanut elämässä mitään. Mutta sellaiset ihmiset, jotka sai jotakin aikaa, heistä on tehty elokuvia. Heistä on kirjoitettu kirjoja. Heistä puhutaan vuosisatoja heidän elämänsä jälkeen. Ja Jumala ei koskaan kutsunut meistä niin vähäpätöistä, että me oltaisiin täysin huomaamattomia tässä maailmassa. Mä en tarkoita, että meistä kaikista syntyy kenraaleja. Mutta me ollaan näkyviä Kristuksessa. Meidät kaikki on kutsuttu kasvamaan niin, että paholainen huomaa, että tuolla on Jumalan lapsi. Raamattu sanoo, että meidän tehtävä on julistaa, että taivasten valtakunta on tullut lähelle. Missä se taivasten valtakunta on? Raamatun mukaan sisäisesti sinussa. Tämä on perusasia, mitä sinun täytyy ymmärtää uudesti syntyneenä kristittynä. Että taivasten valtakunta on sisäisesti sinussa. Ja kun sinä lähdet liikkeelle, taivasten valtakunta ilmenee sinun kauttasi. Se aina tuo jonkun läsnäolon. Jos ulkona on täysin pimeää, niin kuin sinä menet sinne, niin valot syttyy päälle. Vaikka sä ajattelisit, niin kuin se lasten laulu sanoi, että pienen pieni valo mulla on. Mutta se loistaa niin kirkkaasti. Pienen pieni valo mulla on. Se loistaa niin kirkkaasti. Halleluja. Se loistaa kirkkaasti ja sen tehtävä on valaista. Sen tehtävä on näyttää valo, näyttää Jumala, näyttää Jeesus. Ja tämän valon tehtävä on kasvaa meissä, tulla yhä enemmän kirkkaampana ja kirkkaampana esiin. Ja sen takia Kristuksen ruumiissa on näitä tiettyjä tehtäviä. No meidät on lähetetty tänne maailmaan. Me ollaan ikään kuin ohikulkumatkalla. Jumala uskoi meihin niin paljon, että hän antoi syntyä meidän tänne.
Hän usko sinuun niin paljon, että sinä vaikka hapuille löytäsit hänet tämän maailman matkan aikana. Hän usko sinuun. Hän tiesi sinusta kaiken ennen kuin sä oot syntynyt. Ja hän usko sinuun, että sun kannattaa syntyä, että sä löytäsit hänet täällä ollessa. Päästäksesi kerran perille hänen luo takaisin. Jumalalla on uskoa sinuun. Jumalalla on uskoa sinuun. Ja hän usko meille tehtävän. Ja saavat Luukkaan evankeliumin luvun 9 jakeet 1-2. Jeesus alkoi opettamaan opetuslapsia. Ja hän antoi heille tietyn tehtävän. Ja hän antoi sen ensin 12 ensimmäiselle. Ja siellä sanotaan näin, että Jeesus kutsui koolle ne 12 ja antoi heille voiman ja vallan karkoittaa kaikki riivaajat ja parantaa tauteja. Hän lähetti heidät julistamaan Jumalan valtakuntaa ja parantamaan sairaita. Jeesus aloitti pienestä porukasta, 12 ihmistä, 12 miestä ympärillä, ja hän antoi vallan ja voiman tehdä evankeliumin tehtävä. Kun Jeesus oli lähettänyt nämä 12 ja näki, että nämä ymmärsi, mikä oli tehtävä, ja ymmärsivät, että mikä oli heidän valta ja voima, hän laajensi seuraavaksi porukkaa. Ja sä avaat Luukkaan evankeliumin 10:1-3. Sä näet täällä, mitä tapahtuu. Sen jälkeen Herra valitsi 72 muuta ja lähetti heidät kaksittain edellään jokaiseen kaupunkiin ja kylään, johon hän itse aikoi mennä. Hän sanoi heille, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä sadon korjuuseen. Menkää, minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Ja jakeessa 9 sanotaan, parantakaa siellä olevat sairaat ja julistakaa, Jumalan valtakunta on tullut teitä lähelle. Jeesus antaa ihan saman tehtävän nyt 72, joista 60 Raamattu ei taida puhua sanallakaan. Mutta hän antoi silti kaikille saman tehtävän. Saman auktoriteetin ja arvovallan. Saman käskyn. Saman julistuskäskyn, saman käytännön tehtävien käskyn. Kolmannen kerran Jeesus laajentaa vielä kerran tätä porukkaa. Markuksen evankeliumi, luku 16, jakeesta 15 eteenpäin. Hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan. Nyt ei enää jääty Israelin heimojen keskelle. Nämä kaksi ensimmäistä käskyä oli tullut ensin 12, sen jälkeen 72, joka tapahtui Israelin heimojen keskellä. Nyt tämä käsky laajennetaan, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaa ja puhuvat uusilla kielillä ja nostavat käsiin käärmeitä. Ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei vahingoita heitä. He panevat kätensä sairaiden päälle ja nämä tulevat terveiksi. Ja kato jae 20. Opetuslapset jäivät Jerusalemiin ja olivat murheen vallassa, ja mitään ei enää koskaan tapahtunut. Tämä korona-aika on tehnyt meille näin. Voidaanko me tunnustaa se, että Suomen seurakunta laittoi ensimmäisten joukossa ovet säppiin ja näyttää siltä, että on avaamassa ovensa viimeisenä. Ja tämä ei ole hyvä asia Jumalan silmissä. Näinkö Jumala meitä opetti? Näinkö Jumala meitä käski? Pelkäämään kulkutauteja. Pelkäämään maailman vaaroja. Oliko Suomen sotien aikana kirkot kiinni vai auki? Ne oli auki. Ja ne oli täynnä ihmisiä, jotka rukoili. Joka ikinen kirkko tässä maassa on ollut auki sotien aikana. Aikaisempien kriisien aikana. Paholainen halusi sulkea seurakunnan. Minkä takia? Sen takia, koska se pelkää seurakuntaa.
Jos paholainen saa suljettua seurakunnan, hänellä ei ole ketään, ketä pidättäisi häntä. Hän saa eritettyä ihmiset erilleen toisistaan, ja yksinäinen yksilö on helpompi saalis kuin joukko. Ja tästä meidän täytyy tehdä parannus. Mä en sano tätä kerskaillen enkä ylpeillen, vaan todella nöyränä. Jos Jumalan henki ei olisi sitä vaikuttanut, en minä olisi toisia sen kummosempi. Meidän seurakunta ei ole sulkenut ovia yhdenkään tilaisuuden ajaksi. Meidän seurakunta on ollut koko ajan auki, 1,5 vuotta. Koko ajan. Sunnuntaisin, maanantaisin me ollaan julistettu evankeliumia, jaettu ruokaa. Keskiviikkoisin me ollaan kokoonnuttu rukoilemaan. Meillä on ollut pienryhmä ja sitten rukouskokous. Tänä aikana alkuvuodesta me laajennettiin meidän työtä Turkuun. Kuinka moni muu seurakunta on laajentanut työtä tänä vuonna? Niitä ei ole kovin montaa. Turussa me avattiin seurakunta, jolla on pidetty siellä kokouksia joka viikko. Tai ei ihan joka viikko, koska on muutamia poikkeuksia ollut, mutta ei tästä syystä. Tämän perusteella meidän joukossa pitäisi nyt olla paljon kuolleita. Jos me katsotaan mediaa, media kertoo, että me kuollaan kaikki. Meidän seurakunnan olisi pitänyt siis, ainakin jonkun olisi pitänyt kuolla. Arvatkaa, montako kuollutta meidän joukossa on. Tasan 0. Tasan 0. Miksi me ei olla kuoltu? Onko meidän usko niin vahva? En tiedä, mutta Jumala armo meidän yllä. Mä uskon, että Jumala kunnioittaa sitä, että me ei peräännytä vihollisen juonien edessä. Me pidettiin syksyllä rukouskonferenssi. Me pidettiin viime kesänä juhannuskonferenssi. Me pidettiin uutena vuotena uuden vuoden konferenssi. Vaikka me ei saatu ottaa yleisöä, meidän sen verta piti kunnioittaa viranomaisia, koska me ei olisi saatu tätä tilaa ollenkaan, jos me olisi otettu yleisöä. Mutta me päätettiin, me koettiin Jumalan Pyhän Hengen kehotusta siihen, että Suomen seurakuntaa täytyy rohkaista ja kannustaa ja puhua sille elämää. Ja vaikka me ei tarkkoja lukuja tiedetä, niin on joitakin indikaattoreita, joiden perusteella on täytynyt olla 10,000 ihmisiä katsomassa niitä lähetyksiä. Ja se palautteiden määrä, mikä tuli uutena vuotena, on aivan käsittämätön. Ihmiset parantu koteihinsa. Ihmiset vastaanotti Pyhän Hengen virvoittavan vaikutuksen koteihinsa. Moni sai toivon tämän kaiken ahdistuksen keskellä, kun me päätettiin julistaa. Päätettiin puhua toivoa, päätettiin puhua elämää. Meidän tehtävä on edelleen julistaa evankeliumia, ja meidän tehtävä ei ole perääntyä. Jos maailma on kokoontunut nyt viimeisten viikkojen ajan jalkapalloturnausten katsomoihin, maailma on kokoutunut tänä viikonloppuna himokselle, kuuntelemaan musiikkia, juhlimaan ja pilettämään. Missä seurakunta on? Mä en kato ketään teistä moittivalla silmällä, koska te olette tullut tänne. Enkä mä halua moittivalla silmällä katsoa ketään muutakaan, mutta mä kysyn sulta kysymyksen. Missä sinun turvasi on? Kehen sinä todella luotat? Lääkäreihinkö? Maskeihinko, piikkeihinkö. Kaikilla varmasti niillä on hyvä tarkoitus ja ajatus, mutta meidän ensisijainen turva ei voi olla niissä, tai me ollaan todella hukassa. Meidän turva täytyy olla Jeesuksessa. Ja mikä on pahinta, jos me kuollaan täällä maailman ajassa? Se, että me päästään vähän aikaisemmin Jeesuksen luo. Onko se huono asia, jos me päästään vähän aikaisemmin Jeesuksen luo? Eikö se ole paholaiselle aika paha tilanne, jos uskova tajuaa, että vaikka hän kuolisi, hän pääsee aikaisemmin perille Jeesuksen luo. Ja jos hän ei kuole, niin hän elää taivasten valtakuntaa todeksi maan päällä, tuhoaten koko ajan paholaisen töitä. Nyt me puhuttiin 3 lähetyskäskystä. Ensin 12, ensin 72 ja sitten vielä kaikille, jotka uskoo. Ja tämä on nyt käsky maailmaa kohtaan. Mennessämme maailmaan. Ja siellä oli yksi asia, joka toistui 3 kertaa. Parantakaa sairaita. Jokainen uskova
saa tällä tavalla auktoriteetin todistaa Jeesuksesta ihmisille, jotka ei vielä tunne Jeesusta. No miten tämä parantuminen tapahtuu sitten seurakunnan keskellä? Onko se täysin samanlaista? Se ei ole täysin samanlaista, mutta siinä on samoja asioita. Raamatun mukaan ensimmäisessä korinttolaiskirjeessä luvussa 12 sanotaan seuraavaa. Jakeesta 4. Armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikessa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Huomaa tämä, yhteiseksi hyödyksi. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä, toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profeetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Tämän kaiken vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Ja jakeesta 26. Jos yksi jäsen kärsii, kärsivät kaikki jäsenet sen kanssa. Jos yksi jäsen saa kunniaa, iloitsevat kaikki jäsenet sen kanssa. Te olette Kristuksen ruumiis, jokainen osaltanne hänen jäseniään. Jumala asetti seurakuntaan ensinnäkin jotkut apostoleiksi, toiseksi jotkut profeetoiksi ja kolmanneksi jotkut opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja parantaa, avustaa, johtaa ja puhua eri kielillä. Seurakunnan sisällä on erilaisia tehtäviä ja erilaisia armotuksia. Se on erilainen armotus, jolla me palvellaan seurakuntaa sisällä päin. Ja nämä kaikki lahjat ja armotukset on tarkoitettu seurakunnan kasvamista ja seurakunnan hyvinvointia varten sisältä päin. Siksi sä saatat ihmetellä sitä välillä, että kun sä menet evankelioimaan, niin miksi sairas parantuu siellä, mutta seurakunnan sisällä kokouksessa sairas ei parannu. Syy on tässä, että todistukseen on eri voima ja auktoriteetti kuin seurakunnan sisällä seurakunnan rakentamiseen. Ja Raamattu kehottaa meitä innokkaasti tavoittelemaan parhaita armolahjoja, jotta me voimme rakentaa seurakuntaa sisältä. Pitää huolen siitä, että seurakunta sisältä käsin myöskin pysyy terveenä. Eikä olisi rampa tai ei olisi kesken kasvunen. Ei olisi varustettu aikuisia lasten akillesjänteillä. Nyt kolmas asia, mistä mä oon opettanut tämän viimeisen kevään aikana, liittyy meidän valtaan ja auktoriteettiin. Ja tästä Suomessa ei liikaa puhuta. Eikä liikaa opeteta. Mutta nyt kun me ollaan sopivasti suorassa lähetyksessä, josta 10 000 ihmiset voi kuulla tämän opetuksen ja voi alkaa sen jälkeen soveltamaan omassa elämässä tätä opetusta. Tämä on niin tärkeä asia. Koska olisihan se toisaalta hienoa, että kun Jumala kuitenkin armossaan nyt Jarno sinulle antoi tuon kyvyn kirjoittaa kirjan ja laittaa sinne mahtavia asioita, että sinä nyt vaan sitten myisit sitä kirjaa eteenpäin ja teidän seurakunta saisi siitä sitten vähän pelimerkkejä evankeliumin työhön ja sitten Jarno muistettaisi, että Jarno teki näin hienon kirjan, onpas se hieno kirja ja kivat sisällöt ja kaikki ja iso tekstikin, että voi lukea. Tai että Jarno nyt rukoilee sairaiden puolesta ja sitten sairaat parantuu. Mutta kun Jumala ei suunnitellut näin, vaan Jumala suunnitteli, että me jokainen kykenisimme. Me jokainen pystyttäisiin. Niin siksi mä haluan käyttää tämän viimeisen puolituntisen tästä konferenssista siihen, että kun sinä lähdet täältä, sä lähdet sillä tavalla, että sä tiedät, mitä sinulle kuuluu Jumalan sanan mukaan. Ja sinä alat käyttämään sitä siellä, missä sinä asut, elät ja vaikutat. Oot sitten TV-katsoja tai tässä paikassa. Ota vastaan se, mitä on julistamassa. Tehtäväksi anto on nyt ulospäin annettu ja tehtäväksi anto on annettu seurakunnan sisälle. Nyt käännä Luukkaan evankeliumiin. Luku 10.
Luukkaan evankeliumi luku 10. Opetuslapset oli lähetetty. Nämä 72 oli lähetetty. He tuli tältä reissulta takas. Jakeista 17 sanotaan näin. Ne 72 palasivat iloiten ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaisia sinun nimesi tähden. Jeesus sanoi heille, minä näin kuinka saatana lankesi alas taivaasta kuin salama. Katsokaa, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja, kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään teitä vahingoita. Kuulitko, mitä me puhuttiin? Mitä minä luin justiinsa? Jumala antoi meille vallan. Se on valtuutus. Kun sinä olet mennyt johonkin työpaikkaan, niin sinulle annetaan valtuutus sen tehtävän hoitamiseen. Kun mä olin aikanaan Lidlissä myymäläpäällikkönä, niin minun aluepäällikköni sekä myyntipäällikkö antoivat minulle valtuutuksen kirjallisen paperin muodossa, että Jarno Piipponen tällä päivämäärällä on palkattu myymäläpäällikön tehtävään ja hänen tehtävänsä on tässä ja valtuudet toimia siinä ja nimet alle. Eiks niin? Missä tehtävässä sä oot ollut, minkälaisen työsopparin sä oot kirjoittanut, siihen laitetaan tehtävät, valtuutus niihin tehtäviin, vastuut niistä tehtävistä ja nimet alle. Nyt Jeesus antoi meille valtuutuksen, katsokaa, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa ja Jeesuksen alle, kirjoitus alle! Ja kaikki tarkoittaa kaikkea, myös tätä koronaa. Kaikkia vihollisen vaikutuksia, kaikkia vihollisen valtoja. Ihan jokasta. Ei ole erikkosairauksia, mihin tämä valtuutus ei toimi. Ei ole erilaisia demoneja, jotka menisivät tämän kaiken ulkopuolelle, mihin kristitty ei voisi kasvaa sen yli ja valtuuttamaan ja ajamaan niitä ulos. Me rakastetaan tätä jaetta 20, kun Jeesus sanoi, että älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaisia, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Mutta se ei kumoa tuota jaetta 19. Se ei ole se meidän juhla-aihe pelkästään, että paholainen on laitettu meidän jalkoja alle. Se ei ole se, mistä me juhlitaan. Se on perusasia siinä meidän työsopimuksessa. Niin kuin työsopimukseenkin sulle saatetaan asettaa tulospalkkioita, jos saavutat jonkun tietyn tason siinä sun tehtävässä. Mutta tämä on perustaso. Perustaso on, että paholainen on meidän jalkojen alla. Avaan Matteuksen evankeliumi luku 18. Ja nyt me mennään semmoiseen asiaan, missä sun täytyy ymmärtää, että ei ole ihan sama, mitä sinä puhut. Matteus 18 ja jae 18. Totisesti minä sanon teille, kaikki, minkä te sidotte maan päällä, on sidottu taivaissa. Ja kaikki, minkä te päästätte maan päällä, on päästetty taivaissa. Jotkut asiat, jotkut harvat asiat, kun me voidaan sitoa. Mikä siellä sanottiin? Kaikki. Kaikki. Ihan kaikki asiat. Kaikki, minkä te sidotte maan päällä, on sidottu taivaassa. Kaikki, minkä te päästätte maan päällä, on päästetty taivaissa. Jos kaksi teistä maan päällä sopii keskenään mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Kaikki. Sulla on valta sitoa, sulla on valta päästää. Miten sinä käytät tätä valtaa? Ootko herkkä päästelemään asioita? Ootko herkkä päästelemään kirouksia? Ootko herkkä sanomaan pahoja asioita Jumalan miehistä ja naisista? Jokainen asia, jokainen sana, joka sun suusta lähtee, kuullaan taivasta myöten. Ja se kuullaan myöskin taivaan avaruuksissa, jossa on kaikki myös pimeyden henkivallat. Ne kuulee sen, mitä sinä päästät. Ne kuulee sen, mitä sinä sidot. Sä et voi päästää enää kirouksia toisten pastoreiden ylle. Sä et voi päästää enää kirouksia siskojen ja veljen ylle. Sä et voi.
Raamattu sanoo, että me joudutaan vastuuseen eräänä päivänä jokaisesta meidän sanasta. Jokaisesta meidän sanasta. Minkä takia? Sen takia, koska Jeesus antoi meidän sanoille noin suuren vallan sitoa tai vapauttaa. Päästää. Päästetäänkö me paholainen valloilleen? Huutamalla jatkuvasti, kuinka syntinen ja synkkä tämä kansa on. Kuinka hirvittävässä tilassa se on. Kuinka me vaan vaivotellaan ja päivitellään sitä, kuinka hirvittävä tämä tila on. Me koko ajan päästetään paholaista enemmän ja enemmän valtaan. Kun meidän pitäisi julistaa sitä, mitä Jeesus käski julistaa. Että taivasten valtakunta, se on tullut lähelle ja se on sisäisesti meissä. Ja me ilmennämme sitä täällä maan päällä. Meidän pitäisi julistaa, että tämä maa on parannettu Jeesuksen nimessä. Meidän pitäisi julistaa, että Jeesuksen veri on puhdistanut tämän maan. Silloin se alkaa ilmetä, se veren vaikutus alkaa näkyä tässä maassa. Ja tämä maa eheytyy jälleen. Tämän maan kirkot tulee olemaan täynnä. Ne tulee olemaan täynnä. Ne tulee olemaan täynnä Jeesuksen nimessä ja veressä. Avaan Jaakobin kirje, luku 4. Jaakob 4, jae 7. Jaakob 4, jae 7. Olkaa siis Jumalalle alamaisia, mutta vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luoltanne. Lähestykää Jumalaa, niin Jumala lähestyy teitä. Nyt me katsotaan tätä järjestystä. Monet, jotka on käynyt tätä niin sanottua auktoriteettiopetusta vastaan, pitää sitä harhaoppina. Väittävät näin, että ne, jotka uskovat auktoriteettiopetukseen, asettavat itsensä Jumalan rinnalle. Se ei pidä paikkaansa. Meistä ei koskaan tule Jumalan veroisia. Meistä ei tule koskaan Jumalaa suurempia. Järjestys on tässä. Olkaa siis Jumalalle alamaisia. Jumala on kaiken yläpuolella. Ihmisen paikka, Kristuksen omat, ovat tässä seuraavaksi. Ja mitä siellä sanottiin viimeisenä? Missä on paholaisen paikka? Vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luoltanne. Jos paholainen voisi olla edes samalla linjalla sun kanssa, niin sillä ei olisi mitään velvollisuutta lähteä. Jos se olisi arvoasteikossa samalla asteikolla. Jos mä sanoisin toiselle silloin ollessani myymäläpäällikkönä, niin toiselle myymäläpäällikölle, että tee sinä teet tätä ja teet tuota. Miksi sen olisi pitänyt tehdä? Jos meitä olisi kaksi myymäläpäällikköä laitettu samaan. Kun meidän arvovalta ja auktoriteetti on sama. Jos se on sama, ei me voida määrätä toisemme. Täytyy olla järjestys. Meidän yläpuolella oli aluepäällikkö. Aluepäällikkö voi tulla sanomaan, mitä Jarno tekee. Tai mitä se toinen myymäläpäällikkö tekee. Mutta ei koskaan samalla linjalla olevat. Nyt sä huomaat, että tässäkin tulee järjestys selville. Vastustakaa paholaista, niin paholainen pakenee. Paholainen on asetettu Jumalan lasten alapuolelle. Jumalan lasten alapuolelle. Silloin sinulla on Jeesuksen Kristuksen antama valtuutus ja auktoriteettiasema oikeassa suhteessa paholaiseen. Meidän ei kuulu olla paholaisen vietävinä. Ja koko ajan hänen niin kuin sätkynukkeina ja heiteltävinä ja huoiteltavina. Meidän kuuluu, niin kuin me alkuun luettiin, meidän kuuluu kasvaa Kristukseen. Kasvaa niin lujasti, että opin tuulet ei heittele meitä. Harha opit ei saa meitä valtaan, koska me olemme niin järkyhtämättömänä Kristuksessa ja hänen kalliollaan. Ja hänen sanassaan ja hänen voimassaan. Avataan Efesolaiskirja. Efesolaiskirje, luku 1, jae 17.
Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Ha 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 kaikille harhaopin metsästäjille. Raamatussa lukee ilmestyksen henki. Ei se voikaan olla harhaoppia, kun täällähän lukee, että meillä kuuluisi olla ilmestyksen henki. Halleluja! Että hän antaisi meille ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään! Ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan. Jotka uskomme hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäen hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisessa. Ylemmäksi kaikkia hallitusta ja valtaa, voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle. Mihin? Pääksi seurakunnalle. Hän on pää, joka on asetettu kaiken hallituksen vallan ja voiman yläpuolelle. Ja missä on seurakuntaruumiin paikka? Irti päästäkö? Ei me olla irti päästä. Me ollaan ruumis, joka on kiinni päässä ja lujasti onkin. Halleluja! Jos me ollaan lujasti kiinni päässä, niin se mitä me äsken luettiin Jaakobin kirjeestä vahvistetaan tässä uudestaan. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle. Kaiken. Jeesuksen ja hänen ruumiinsa jalkojen alle. Kaikki paholaisen valta, voima ja hallitus on Kristuksen ruumiin jalkojen alla, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Mitä siinä viimeisessä jakeessa sanottiin? Sanottiinko siinä, että seurakunta puuhailee omiaan? Sanottiinko siinä, että seurakunta laittaa luukut kiinni, kun eka haaste tulee? Sanottiinko siinä, että seurakunta pakenee piiloon, kun tulee vastustusta? Ei, kun meillä on tehtävä täällä maailman ajassa, niin kauan kuin henki meissä pihisee. Meillä on tehtävä täyttää Jumalan suunnitelma maan päällä. Ja hänen suunnitelma oli saarnauttaa hullutus evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta ja hänen sovintoverestään kaikille maailmalle. Osoittaa tuon evankeliumin voima parantamalla sairaita, herättämällä kuolleita, ajamalla ulos riivaajia. Halleluja! Johannes 14, jae 12. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän tekee niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne, sillä minä menen Isän luo. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, jotta Isä kirkastettaisiin pojassa. Jeesus antoi nämä tehtävät meille, joita hän oli tekemässä. Hän paransi kaikki, jotka oli joutunut perkeleen valtaan. Hän vapautti kaikki ihmiset niistä riivaajista, jotka heitä piinas, jotka vaan tuli Jeesuksen luo. Etsi häntä, halusi kohdata hänet. Jeesus vapautti jokaisen. Jokaisen. Ja hän sanoi, että te teette näitä samoja tekoja. Te teette tyhjäksi perkeleen tekoja tässä maailman ajassa. Se on se, mitä me ollaan täyttämässä. Se on se tarkoitus, miksi me vielä ollaan täällä. Eikö me voitais mennä muuten taivaaseen heti sen jälkeen, kun me ollaan tultu uskoon?
mitä muuta me täällä muuten tehtäisiin. Elämän tarkoitus, jos olisi pelkästään tulla uskoon, me voitaisiin saman tien mennä taivaaseen. Mutta kun Jumalan tarkoitus oli, että sinä vaikka hapuille löydät hänet, sen jälkeen elät hänen kunniakseen, täyttäessä sen tehtävän, jonka hän on meille antanut. Ja hän antoi siihen vallan, hän antoi siihen voiman, tallata kaikkia käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen valtaa ja voimaa. Mennään takaisin vielä Efesolaiskirjeeseen. Luku 3. Jakeesta 14 eteenpäin. Paavalin rukous, meille rukous tämän konferenssin viimeisellä hetkellä. Tämän vuoksi minä notkistan polveni isän edessä, hänen josta kaikki isyys taivaissa ja maan päällä saa nimensä. Rukoilen, että hän henkensä kautta ja suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa. Vahvistua voimassa. Uskovan tehtävä ei ole mennä voimattomuudesta voimattomuuteen, tai ahdistuksesta ahdistukseen, tai masennuksesta masennukseen, vaan että me vahvistuttaisiin hänen voimassaan, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää jotakin, ymmärtää jotakin, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkia tietoa ylempänä. Näin tulette täyteen kaikkea Jumalan täyteyttä. Hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka taivaassa on. Kuka tuntee Raamatun? Kuka tuntee sanan? Missä kohtaa meni pieleen? Missä kohtaa meni pieleen, oppilaat? Joka teissä vaikuttaa! Hän voi tehdä monin verroin enemmän kuin mitä meidän mieli, meidän järki, meidän ymmärrys käsittää. Sen voiman mukaan, jonka hän on lahjana antanut meille. Meidän sisimpään, meidän sydämeen, meidän olemukseen. Monin verroin enemmän. Halleluja! Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Ja koko seurakunta sanoo, aamen. Halleluja! Kiitos. Me emme tee niitä voimallisia tekoja oman nimemme kirkastamiseksi. Yksikään sairas ei parane Jarnon nimessä. Yksikään sairas ei parane sinun nimessäsi. Mutta jokainen sairas voi parantua Jeesuksen nimessä. Ja jokainen sairas, joka parantuu, siitä kunnia kuuluu yksin ja vain ja ainoastaan meidän Herrallemme Jeesukselle Kristukselle. Kyse on hänen voimastaan, hänen käskystään, hänen tehtäväksi annosta. Meidän tehtävä on opiskella ja ojentautua tämän sanan mukaan ja tehdä niin, eikä puuhastella omia. Ja mä muistutan Tapion sanasta. Älä loukkaannu minuun. Äläkä Kristuksen sanaan, vaan anna nyt sen sanan tehdä työtä. Mä pyydän ylistysryhmä, voitteko tulla tänne lavalle. Mun rukous tänään on, että se sana, mitä on nyt julistettu, ei tyhjänä kaikus täällä tämän salin seinille tai siellä kotona sun kotien seinille, vaan että se sana olisi tullut niin kohti, niin syvälle sun sydämeen, sun henkeen, sun sieluun ja sun ruumiiseen, että se sana alkaa tehdä työtä siellä. Ja sinä et sanoisi tälle sanalle ei kiitos, vaan sanoisit tälle sanalle, sattuupa kuinka paljon tahansa, niin tee Jeesus Kristus se työ minussa.
että minä voin olla valmis palveluksen työhön. Tänäänkin lähetyskäskyä laajennetaan, valtuutusta laajennetaan jokaiselle täällä paikalla olijan, jokaisen TV- tai netin katsojan elämään, sun vaikutuspiiriin. Se sana edelleen tekee työtä, se sana edelleen vaikuttaa ja se sana edelleen muuttaa ihmisten elämän ja se tulee muuttamaan tämän maan. Meillä ei ole muuta toivoa kuin se, mikä meille on annettu, Jeesus Kristus. Hän on meidän toivomme ja meidän on tehtävä niin kuin hän sanoo. Ei niin kuin piispat ja papit sanoo, ei niin kuin hallitus ja vallat sanoo, vaan niin kuin Jeesus sanoo. Se on mun viestini tänä päivänä. Tee niin kuin Jeesus sanoo, äläkä tee kompromissia. Vaikka sun sukus loukkaantuisi sinun, vaikka sun ystävät loukkaantuisi sun, on parempi totella Jeesusta kuin ketään muuta. Mun ympäriltä ja meidän perheen ympäriltä ikävä kyllä on joitakin ystäviä hävinnyt. Minkä takia? Sen takia, että me pidetään kiinni siitä, mitä Jumalan sana sanoo. Mutta ollaanko me jääty ilman ystäviä? Jumala on antanut koko ajan uusia. Jumala on koko ajan vaikuttanut sitä, että työ saa kasvaa, laajentua ja vahvistua. Ja se tulee kantamaan hyvän hedelmän, kun me vilpittömästi palvellaan Herraa. Ja vaikka niin kuin Matti sanoi, vaikka me tehtäisiin virheitä, me ei jäädä virheisiin. Vaan me otetaan niistä opiksi, jos me jotakin virheitä tehdään ja me kasvetaan. Mä pyydän nyt nousemaan ylös täällä salissa niin kuin kotikatsomoissa. Käydään rukoukseen. Ja mä rukoilen Jeesuksen nimessä otollisia sydämiä. Otollisia sydämiä, jotka on valmiita nopeaan kasvuun. Nopeaan kasvuun, nopeaan vahvistumiseen sun hengellisessä elämässä. Mä rukoilen sydämiä, joilla on nöyryyttä ottaa ohjausta ja opetusta. Mä rukoilen, että mahdollisimman moni tässä salissa janoaisi, Herra, suurempia tekoja sinun kanssasi. Suurempaa sun voimavaikutusta. Suurempaa nälkää, Herra, sun tuntemisessa. Aivan niin kuin apostoli Paavali rukoili tuossa. Että meidän koko ymmärrys laajenisi käsittämään, kuinka suuri sinä oot, kuinka suuri sinun voimasi on meissä. Herra, mä rukoilen myös, jos joku kokee nyt loukkaantumista tämän sanoman myötä, että Pyhä Henki valaisi sun sydämen nyt. Ja sä saisit voiman laittaa loukkaantumisen sivuun. Loukkaannutpa minun esitystapaan tai minun puhetyyliini tai mihin tahansa. Että sä saisit voiman nyt laittaa sen sivuun. Ja voisit ottaa sen sanan, minkä Pyhä Henki on tänään puhunut. Ja voisit alkaa soveltaa sitä sanaa sun omassa elämässä. Alkaa harjoitella. Alkaa tehdä niitä tekoja, jotka Jeesus on meille kutsunut. Ja tämä sana, vaikka sä olisit jo pitkällä näissä asioissa, sä olisit jo ottanut hyviä askeleita, saako se sana vaikuttaa sinussa yhä suurempaa uskoa, yhä suurempaa luottamusta Jeesukseen? Suurempia tekoja, suurempia tekoja, suurempia tekoja. Julistan koko Suomen seurakunnalle uskon kasvua, uskon kasvua, uskon kasvua. Uskon kasvua, luottamusta Jumalan sanaan, luottamusta Jumalan sanaan, luottamusta Jumalan sanaan, luottamusta Jumalan sanaan, luottamusta, että Pyhä Henki sinussa tekee työtä. Pyhä Henki sinussa saa aikaan suurempia tekoja. Onko täällä ihmisillä jano? Onko jano kasvaa auktoriteetissa? Jano kasvaa siinä valtuutuksessa, minkä Jeesus on meille antanut? Jumala on antanut meille lahjoja, että me voitaisiin jakaa niitä lahjoja eteenpäin. Jos Jumala on antanut meille uskoa johonkin asiaan, me voidaan vahvistaa toinen toisiamme sen uskon kautta, mikä meillä on.
Paavali lisäsi uskoa. Paavali lisäsi luottamusta. Paavali lisäsi sitä, mitä hänellä on. Aina sille seurakunnalle, jolle hän puhuu, joiden keskuudessa hän toimi. Paavali lisäsi uskoa. Tänään mä haluan lisätä uskoa sen lahjan mukaan, mitä Jumala on minussa vaikuttanut. Että sä voisit tulla täyteen siitä, mitä Jumala on armossaan mulle antanut. Ja sä voit taas jakaa sitä eteenpäin, mitä Jumala sinulle on antanut ja mitä Jumala sinulle on uskonut. Mä oon pyytänyt profeetta Miisua ja profeetta Ilonaa etsimään ne sydämet, jotka haluaa nähdä suurempia tekoja. Koska Kristuksen ruumis toimii yhdessä eikä yksin. Ne, joilla on sydämessä kaipaus oikeasti nähdä suurempia asioita elämässä. Teitä haluan siunata tänään ensimmäisenä. Mutta älä pelkää, et sinäkään ilman siunausta jää, jota ei nyt tässä ensimmäisenä oteta. TVn katsoja kiitän tässä hetkessä. Kiitos, että olette olleet mukana näissä juhlissa. Kiitos teidän taloudellisesta tuesta tämän tapahtuman toteuttamiseksi ja tuotannon toteuttamiseksi. Kiitän koko sydämestäni. Olen rohkaistu ja haluan rukoilla sun puolesta. Samoin sinulle, jos sulla on nälkä ja jano nähdä suurempia tekoja sun elämässä Jeesuksen nimen kirkastamiseksi. Mä rukoilen, että se valtuutus, auktoriteetti ja voima tulee nyt sun yllesi siellä kotona. Siellä, juuri siellä, missä olet juuri nyt. Nosta sun kätes siellä kotona kohti taivasta, jos sinä kaipaat ja janoat Jumalan voiman kosketusta, varustusta, auktoriteettia ja voimaa. Ota vastaan sen nyt Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä Pyhä Hengen voima tulee sun yllesi. Pyhä Hengen voima tulee ja varustaa sinua. Pyhä Hengen voima tulee ja tekee uudeksi sinussa asioita. Asioita, jotka on jäänyt ehkä pimentoon. Jumala alkaa puhdistamaan siellä tulensa kautta, voimansa kautta. Ja sä saat uudistua. Sä saat nähdä tuoreen voitelun ja voiman sun elämässä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jos sulla on kipuja ja sairauksia siellä kotona, tule terveeksi nyt Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tule terveeksi nyt, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Juuri nyt. Juuri nyt. Sinun kipusi, sinun sairautesi, onpa ne laadultaan minkälaisia tahansa, on viety Golgatan keskimmäiselle ristille. Jeesus Kristus maksoi hinnan niistä. Ole terve. Ole parannettu. Jeesuksen nimessä. Voisiko joku rukousavustajista tulla tänne auttamaan? Ota vastaan, valtuutus. Kiitos, Pyhä Henki. Kiitos valtuutuksesta. Kiitos valtuutuksesta. Joo. Enemmän todistuksia radion kautta. Enemmän todistuksia. Vapauta rohkeasti niitä sanoja. Vapauta rohkeasti sanoja. Uusia matkoja myöskin. Avaan ovet Jeesuksen nimessä. Avaan ovet Jeesuksen nimessä. Uusia matkoja. Uusia matkoja. Suurempi voima voitelunissa. Valtuutus Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä ja veressä. Thank you.
päivin öin vakaamatta ylistys nousee. Päivin öin vakaamatta ylistys nousee. Päivin öin vakaamatta ylistys nousee. Päivin öin vakaamatta ylistys nousee.